No niin, tervetuloa taas Allin pariin. Meillä olisi täällä ottelusarja Roblox Lunchbox vastaan. Mikäs se nyt olikaan? Away from Kali. Niin, Away from Kali. Ja joo, meikäläinen elintarhuri ja täällä sitten löytyy myös... Joo, Töpsi löytyy taas toiselta puolelta ja tosiaan siellä kysyttiin, että onko tämä, missä ne Worlds in Groupien jatkoon päässeet joukkueet pelaa, niin tämän turnauksen voittaja menee suoraan Worlds-finaaliin, että meillä on yksi semmoinen siili sinne luvassa. Vissiin jossain vaiheessa tällaisia puheita oli, mutta... Joo, jossain vaiheessa. Älä nyt ihan liikoja lupaile kuitenkaan. Ai jaa, eikö se ole? Meidät haastetaan tästä vielä sitten jotenkin. Ai jaa. Joo, unohtamattakaan silleen, että me ollaan ne kuuluvat osapuolet, mutta Take löytyy sitten täältä vielä näppäiten takaa. Mm. Tuottaja Takeshi meillä tänään tuolla opsia pyörittämässä. Tosiaan siellä pikkuhiljaa alkaa pelaaja putoamaan serverille, että vielä paria Roblox Lunchboxin pelaajaa odotellaan. Joo, ja tässä niinku aika pitkälti Korea on ollut niinku tämä Microsoft ja Nekti, Hero of Ferelden, mitä niinku on ollut tuolla niinku jokaisessa pelissä pelaamassa, mutta niinku, nyt siellä löytyy kyllä sitä line-uppia sen verran, että ei sitten osaa odottaa, että mikä toi kokonaisuus nyt onkaan, että missä rooleissa tyypit pelaakaan. Joo, siellä näköjään Boydexeta, joka on pelannut jungleja tällä kaudella, niin heillä näköjään nyt hyppää tonne. Ja sitten yksi uusimmista lisäyksistä tuohon rosteriin oli sitten Roadmanon kanssa lisät, mikä lisättiin aikaisemmin tällä viikolla, niin hyppää nyt näköjään kanssa tuonne Riftille. Että siellä on toi Janek Maxsofti, Hero Ferelden tällä kaudella pääasiallisesti jungleissa nähty Boydexeta ja sitten viimeisin lisäily. Haalisten Roadmani hyppää kanssa tuonne Riftille. Joo. Ja tosiaan, no... Onko tuonne chattiin by the way tullut vielä mitään? Mulla ei ainakaan näy siellä. En mä kyllä itsekään pysty kirjoittamaan sinne, niin heittäkää mulle sitten privaan sitten toi spekki. Joo, heitetään, niin pääset sielläkin seuraamaan raftia, kun saikanan alkaa. Tosiaan tässä olevat joukkueet tällä hetkellä molemmat istuvat tuolla, no eipä istukaan, siellä on 6 pisteessä Robloxi tällä hetkellä ja Away from Kalia on 5 pisteessä, että pikkusen rupeaa tulemaan kiirettä, jos vielä playoffeihin pystyy, mutta täysin omissa käsissä on se, joo. Se homma kuitenkin vielä. 3 kerrosta kuitenkin tässä aikaa. Mm. Suunnannäyttäjä nyt tämän ottelusarjan tulos, että jos se jää 2-1 jommankumman joukkueen osalta, niin se tarkoittaa kyllä sitä, että sitten kyllä pitää laittaa niin kuin vaihe silmään ja sitten vetää niitä 2-0, että siellä on oikeasti omassa käsissä on. Se tällä hetkellä, tai tuossa ennen viikon alkua tuli laskettu, että oli 12,8 se piste keskiarvo, mitä on vetämässä tällä hetkellä noin jossa playoffien menevät joukkueet, että 13 varmaankin se menee tällä kaudella toi playoff top 16 rikki. Hmm. Että tässä pitää alkaa ottamaan 3 pinnaa aika lailla näiden joukkueiden. Mutta 9 niitä on vielä tarjolla molemmille joukkueille, jos tästä 2-0 ottaa, niin se on jo hyvällä tahilla menossa sitten sitä kohti. Kyllä. Mutta kun meillä tässä vaiheessa on aikaa, niin me heitetään nyt taas pikku mainostukset sinne Discordin puolelta, että mitä siellä onkaan tapahtumassa, niin siellä on tällä hetkellä nyt laitettu se hallerimerkkikilpailu. Äänestysvaihe käyntiin, mikä on sitten keskiviikko yöhön saakka voimassa. Että siellä on 5 erinäköistä vaihtoehtoa, niin käykää heittää siellä reaktiota yhteen näistä, että yhtä pystyy äänestämään. Niin mä kyllä tuun korjaamaan sieltä asiaa. Huomasin, että siellä oli jonkin verran äänestelty sitten tuplia, niin tietää sitten, että mitä se yksi merkkaava ääni, niin kuin, minkä puoleen se on näistä vaihtoehdosta. Siis saa jäädä, vaan yhtä vaihtoehtoa, okei. Okay. No joo, mä kirjoitin, varmaan korjailin sitten pitkälti yömyöhään, kun tuossa eilen kerhon saunalla sen täyttelin tuon viestin ihan loppuunsa. Mutta joo, sieltä sitten niin kuin pääsee mukaan arpomaan näistä haalarimerkeistä, että mitä sitten tehdään, niin muutamat jaellaan sitten näiden äänestysten mukaan, annetaan lipukkeita. Ja mitä vielä maanantaina sitten löytyy kanssa, tämä ilmoittautuminen sinne Worldsi finaali Alli kisakattosaunalle, niin se tulee kello 17 maissa, että vähän ennen tuonne yleisen tekstikannalle tulee
ilmoittautumislinkkejä tästä sitten laitetaan. Laitetaan pingiä tuolla Discordin puolella. Joo. Se sitten huomisen asia, mutta tämän päivän asia, niin pikkuhiljaa siellä ruvetaan siirtymään draftin pariin ja alkaa timeri tikittämään Roblox Launchboxille bännien osalta. Ja yksi champi, mä laitan tämän lähetysoon Eeriin. Come on, se oli siellä. Mä luulin, että mä saan se PM. Uudu. Joo, tosiaan yksi champi, mitä mä haluan. Tämä on välilistalla juuri tuolla, mitä haluan verrataan. Shaco, yes, ei tarvitse kestä tälläkään Shacoa. Allekirjoittainen mentaali ei kestä sitä. Sieltä tulee vastaukseni kuitenkin Janektin Zedi, eli ei nähdä myöskään Zediä. Siellä on myös jaksotettu pois. Boppa ei ole tänään Riftillä tuolta Away from Kallion puolelta, mutta... Levinolta niin löytyy kyllä aikamoinen niin kuin statistiikka. Että... Kyllä, että sieltä löytyy kyllä muitakin. Nopeasti tulee nämä bännit, sieltä myös otettu Sadistin Lulu pois. Afki ottanut Kianan pois, tällä hetkellä aika ärsyttävä vielä flex-potentiaalin omaava jungleri. Ja sitten vielä odotellaan viimeistä banaania. Sieltä Roboxilta löytyy aika paljon erinäköistä championia, mitä voidaan ottaa pois. Ja näkään näitä Assin junglereita nyt otetaan, että Taloni otetaan sieltä kanssa. Alisten Roadmanilta todennäköisesti pois. Ja sielläkin hoverina on toi Elisa. Ei vaan anteeksi Rexa, ja Rexa sieltä lukki taas sisään. Joo. Mutta väittäisin, että mä oon niin monta kertaa mennyt kyllä Roboxia vastaan niinku striimeissä sanelemaan mitä, ja sit ne kyllä niinku ihan viimeiseensä saakka pyörittelee noita kokoonpanoja silleen, että ai meneekö tää nyt tällä, että mun oma hansi on, että tää Rexa ei tule poikseen tälle ihan junglepelaukseen, että löytyy sen verran tota Rexalta pelausta. Tämä on hyvä, että se on supportti, mutta se voi olla kyllä jo se jungleri. Niin, tässä menee aika nopeasti eteenpäin. Luciana mietitään Strongbotlan ja sinne Afkille. Otettu nyt kätösiin. Miss Fortune Robloxille. Toi Hero Ferelden pelasi itse asiassa viime viikolla tätä muistaakseni ADC:nä. Elikkä siellä on joo, sitä. Joo, kyllä. Silloin oli tätä samaista matchupia. Silloin Nami löytyi kyllä niin kuin Miss Fortunen vierestä. Mm. Että löytyi Lucian sieltä aamuvuoron riveistä. Ja silloin toi range tahtoi olla ongelma, mutta nyt kun toi Lucian se unelmasupport pari niin kuin on tuolle Lucianille, ja sitten, että jos me päästään targettaa tuohon Miss Fortuneen, niin siihen tulee ikävää damake, eikä Miss Fortune oikeasti pysty pitkälti niin kuin vastaamaan siihen Lucianille. Sieltä Zilea on todennäköisesti supportiksi MFN kylkeä. Aika mielenkiintoista draftilta Robloxia vetää, siellä on totta kai ehkä pelin tällä hetkellä vahvin ADC, mutta siihen kylkeästi löyty pari tällaista vähän off-metahtavaa championia. Ja Gragas sitten tonne Afkin puolelle. Sinne hoverattiin Jarvania vähän aikaa, mutta enkä tää Gragas tonne jungleen sitten oo se heidän pikkinsä. Toinen kierros banaaneja lähtee pyörimään. Siellä Tom tosiaan... ihan ensimmäisenä ottaa Afki pois. Joo, ei Thomas Köntsää nyt tän nähä. Enkä mä tiedä hirveesti, onko tuolla... No musta tuntuu, että ei ehkä Robloxin riveistä löydy semmoista niin kuin pelaajaa, mutta toki siis ihan mitä joukkuetta tahansa niin kuin metavahvat niin kuin tuota championit bänneinen, niin kyllä ne on ihan toimivia, mutta tosiaan kyllä tällä sitten löytyy sitä spesialisoitumista niin kuin tietyille championille, niin kyllä se kannattaa ehkä ottaa yleisesti noissa drafti- ja bännisuunnitelmissa huomioon. Kyllä. Sieltä kuitenkin aika nopeasti tulee noin bännit, sieltä tosiaan Robloxi otti Setin ja Camillen pois, Afkin toi viimeinen bänni oli Orjan, ja sieltä nyt tulee Cassiope ja sitten Away from Kallelle midiin. Saa vielä nähdä, miten toi rosteri tosta pyörii ympäri, mutta... Tämmöstä kaksi peräkkäistä poistoa vielä Janektilta, että me pelannut jonkin verran tuota Cassiopeia ja Orjannaa, niin kyllä. Cassiopeian pikkaaminen sieltä pois, ja nyt hoverataan sitten Syndraa tuolta midiin Janektille. Joo, Maxoft jota tuon Urgotin toppiin, yksi hänen pelatuimmista championista, joten se oli ehkä vähän odotettavissa noiden bännien jälkeen, kun se sieltä on auki jätetty. On sitä ennenkin blind pikannut, ja aika pitkä tätä Syndraa tässä hoverataan, ja lopulta se lukitaankin sisään. Elikkä Janektista lähtenyt pyörittämään. Vähän häneltä on tätä nähty, mutta ehkä
enemmän hallissa on mielletty ADS:n pelaamiselle Yasota ja Zedia aika paljon pyöritetty, mutta ei missään nimessä hänelle tuntematon champion. Oi, mä rakastan tätä illaimeen season, mikä olikaan niin kuin viime vuonna. Niin kyllä meikäläinen tykkäsi tätä championia painaa tuonne toppilaneelle, mutta ei ihan jokaiseen allimatsiin kuitenkaan viittinyt ottaa. Että siinä on tietyt ongelmansa niin kuin komppelauksessa, mutta on tosi, voi olla todella oppressiivinen ja urkotti on kyllä ihan käypämät sappi tuohon. Joo. Tässä on ehkä vähän semmoinen mielenkiintoinen tilanne, että onko tämä nyt tätä ei haluta, no ehkä tuohon Miss Fortunen ei haluta teamfightata, että illoin varmaan aika paljon painaa sidelane ja menemään kuitenkin. Kyllä. Rexa ja Urgotin pitää tulla aika lähelle, että pystyvät tekemään damagea, jos hän illoin tykkää, kun sieltä tulee justiinsa lähelle rangelle, että saa sen oman ultinsa ja ensä osuttua helposti, niin. Illalla tulee olemaan niin vaikeaa olla tuolla teamfightissa sitten niin kuin saada järkeviä niin kuin spiritpulleja, koska siellä kuitenkin on Chilean vielä antamassa vähän lisää speediä tälle Miss Fortunelle ja sitten kaikki muut nämä targetit on todella vaikeita, että Syndralta löytyy Scatter of the Week ja sitten Rexaakin pääsee tunnelilla karkuun. Niin. Kyllä, siellä on aika paljon asioita, mitä vastaan ehkä ei haluta dilata teamfighteeseen. Muutenkin toi Afkin komppi on aika hyvä skirmissaama, että tosiaan Lucian Nami tykkää ottaa paljon rehtiä botlanella ja Kragaksen kanssa myös aika hyvä 3-3, mitä tonne vertaa kaverilla olevaa Rexa ja MF Chileaa, niin siellä ei ihan yhtä strong 3-3 mun mielestä ainakaan oo. Cassiope ehkä vähän enemmän tommonen haluaisi teamfightatakin, mutta pystyy myös pelaamaan tällaisessa skirmiskompeissa ihan hyvin. Joo, ja ihan mielenkiinnolla odottelen, että mitenkä, kun varmaan Lucian Nami painaa että waveä koko ajan tuonne Robloxin bottilaneen niin kuin turretille, niin että saadaanko jopa divejä aikaiseksi sitten Krakasin kerran, että pitää olla Rek'Sain kyllä hereillä, että jos tämä on se niin kuin Afkin lähtemä suunnitelma, niin pitää olla vastaamassa näihin kenkkeihin, koska muuten toi CC-setuppi sitten ja Lucianin damage, niin se riittää jommankumman ottaa niin kuin väkisinkin noista tilanteista. Joo. Chileani tai Miss Fortune. Ja mikä erityisesti mun mielestä tekee tästä illaipiikistä hienoa, että se todennäköisesti menee Levinon käsi, että saadaan nähdä Master Tier illaipelaamista. Toki hänellä ei ihan hirveästi noita ole, mutta noita pelejä löydy, mutta Cassiopeia on Kermit Fraudin eniten pelaava championi tällä kaudella, niin uskoisi, että näin päin lähdetään pyörittämään. Itse asiassa, nyt kun tämän pääsin sanomasta, niin kerroin, että Fraudo ottaa itsellensä toi illoin, että tehtiin saman tien valehtelijan, kun pääsin tästä nauttilaan. Niin. Siellä on viimeisestä 10 pelistä pelattu 6 Cassiopeian peliä. Ei tämä nyt oikeasti mene näin päin, come on. Kyllä valitettavasti taitaa mennä. Yksi hävitti illoin peli tällä kaudella. Ne vaan kiusaa meitä. Mutta. No niin. Se on ihan mahdollista. Siellä on striimi auki ja kuunnella, että mitä se tepsi siellä taas oikein selittää. Ja yritetään tehdä hänestä saman tien valehtelijan kuin vaan mahdollista. Nyt kun täällä avaa, niin ei ole kyllä ensimmäistäkään peliä. Ainakaan tällä kaudella Levinolla illoita tällä kaudella. Että kyllä se varmaan meneekin näin päin. No. Kittolainen. Joo, ja kyllä mä ehkä Levinon käsissä, että kuitenkin sen verran korkeatason pelaaja, että ei näe tätä illaita itselleen ainakaan semmoisena ehkä legit pikkinen, ellei sitten pystyisi stomppaamaan täysin niin kuin Lanne. Okei, okay, siellä vielä vähän swappailla ja championeita ympäri. Nyt siellä Levinon kestä on toi Lucia. Ja itse asiassa tämä on ehkä toinen champion, tai se champion tästä kompista, mitä mä mieluiten näkisin sun lainausmerkissä korkein tasoisimman pelaajan pelaavan. Että Lucian on semmoinen champion, joka sulla on erittäin high skill ceiling. Se, että mitä sä pystyt tekemään sillä championin lanella versus mitä joku pelaaja, joka ei ole ihan ehkä korkeatasoinen pelaaja, ei ole ihan niin ehkä tietoinen, miten toi lane pitäisi pelata, niin se ero Lucianilla on aika niin kuin päivä ja yö. Et se voi olla, että sieltä lähtee MF miinus 40 farmiin pari kertaa kuolleena versus, että se onkin tasan sellainen ja MF ehkä pystyy vähän bullimassa Lucianiin. Joo, ja siis, että mitenkä
Lucian Nami Lanee pelataan, niin se on aika simppeli silleen, niin kuin, että jos Lucian vaan tiedostaa sen, niin kuin, että millä rangella onkaan niin kuin vihu ja sitten aina menee eellä sisään, niin Namilla on vaan se, että pitää painaa se oma EA-pelitinsä sinne sisään, niin sieltä saadaan todella voittava treidi ulos. Itse tässä nyt vielä, kun ollaan loading screenissä, mulla tuli mieleen, että tuollahan on Riftillä pelaaja, joka tykkää vähän, aha, nyt meni kyllä väärin kirjoitettu toi nimi, niin vähän erikoisilla mun runeilla välillä, että on kanssa tullut tota tupla elektro kuten botlane, mitä on välillä tota solokuvassa tulee vastaan tolla. No ei oo, että siellä on PTA otettu Lucerille, mutta elektro kuten löytyy Namilta. Joo, toi on mun mielestä niinku se normaalimpi, että PTA löytyy sieltä Lucianin käsistä. Mut se elektro kuten prokkaaminen tolle Namille on, se on liian helppoa. Se on niin helppoa. Katsotaan, että kyllä siihen varmaan tulee jossain vaiheessa jotain, mutta ei kyllä niin kuin vielä päätseihin kyllä lupailtu semmoista muutosta. Mm. Oliko jopa niin, että pelkästään E-llä pystyy prokkaamaan sen? Jossain vaiheessa se oli aikana, että esimerkiksi Morgana pystyy pelkällä tuplaveellä sen prokkaamaan, mutta onko se Namilla vieläkin se, että se pystyy pelkällä E-llä vai? Se on pelkällä E-llä, että jos ne kaikki kolme niin kuin tuota empowered autoja takia Lucianilta menee sitten sinne vastustajaan, niin siinähän ne on elektrokute. No niin, elikkä se toimii just niin kuin mä muistinkin. Muuta ei tuolla oikeastaan mitään erikoisuuksia. Jakso on päättänyt ottaa tähän peliin Cassiopeialle tuon Face Rushin eikä Conqueroria. Mun käsittääkseni ihan normi näissä Mage vastaan Mage matchupeissa. Ja Hero Ferelde ottanut tuon, mikä on MFL aika lailla se normi nykyään, niin toi Kometta. Ehkä vähän erikoinen toi Chileanin kardia, mutta se on, mitä näin santerit, toinen vaihtoehto on se kardia, jos ei lähdetä aeroja vetämään. Jep. Sen kuitenkin saa muistaakseni sillä eelläkin prokattua kauempaa. Joo. Niin kuin allyyn. Se toimii samalla tavalla kuin vaikkapa Janna Sieldi tai Thresh Lantern. Jos joku joka on sen affektaama ottaa damagea tarpeeksi, niin sä prokkaat sen kardianin silloin kanssa. Hmm. Siellä vielä hetken aikaa pyörii meillä uhkapelailut tuolla chatin puolella. Ja ihan kohta päästään uhkapelaamaan tonne Riftille, että mitäs päin nää joukkueet lähtee tätä early gamea rullailemaan. Oikeastaan, niin, no, ei siellä ihan varmaan aika skirmisheviä matseja tullaan näkemään. Ei erityisemmin teamfightia varmaankaan näiden kahden kompin välillä. Ja vähän jopa näyttää toi Afkin kompi, että siellä ei haluta edes teamfightia lähteä pyörittämään. Jep, semmoinen se illa on. Varmasti katsotaan, että minkä näköistä pressureja se hakeekaan sinne toppilaneelle. Ja koitetaan sitten hakea niin kuin vastapuolella mappia. Ja illaa pystyy kuitenkin ottaa nämä sitten level 6 jälkeen helpostikin. Ne 2v1-set, jopa 3v1-setkin. Jos se niin kuin ulti oikea joutuu niin kuin siten, että sä et ota sitä CC-tä tai urkot eksekuteen. Mun mielestä niin kuin pystyt parhaimmillaan, niin kuin jos urkot koittaa pullaa sut sillä ultillaan, niin silloin kun sä käytät sen ulti oikea-aikaisesti, niin sulle tulee se displacement, mikä homma onkaan, mutta sä et lähdekään siihen riiliin siinä vaiheessa. Joo. Meillä täällä loading screenit on lusittu ja vielä odotellaan hetki, että päästään itse pelin pariin, kun siellä katkaisija on vielä hukassa jollain. No niin, Opsikin kuulemma löytänyt Riftille, ja nyt me sitten päästään itse pelin pariin. Ja yksi muuta, mitä Summoners-peleistä tuosta kanssa ehkä pikkuinen erikoisuus, tai no, erikoisuus ja erikoisuus, mutta vähän uudempi, niin siellä ei ollenkaan Afkin botlanella ole hiiliä, että siellä löytyy Exhausti Levinolta ja Sadistilta toi Ignite, mikä on tolle kaksikolle aika, mitä ollaan menty viime aikoina enemmänkin. Joo, eli Exhausti ihan sitten syndraa varten, että jos Janekti pääsee eteen, niin sieltä se ehkä one hit niin kuin option lähtee sitten pois sitä myötä, että jos Exhausti vaan löytyy ylhäältä. Plus sitten aika paljon luo lisää killpressuria toi Exhausti MF, että pystytään ottaa jopa niitä early tradeja, missä ehkä
MFA on aika voimakas siinä level 2, niin... No toki Lucianakin. Vanha meemi on level 2 power spike Lucianille, mutta se kuitenkin vielä se exhausti siihen lisää killpressureen verrattuna olisi se hiili. Joka tapauksessa täällä ei mitään erikoisempaa level 1 tuu tapahtumaan. Siinä vähän sen midissä pyörittiin ja nähtiin toi mahdollinen kolmikko, mikä olisi ollut tulossa Robloxilta niin aikaisin. Ja sitten päättivät jäädä siihen hekeksi vain tanssahtelemaan. Näin. Early pressulle tuolla haetaan botis. Solona. Botis, joo. Botissa muuten haetaan Levina ja Sadisti ton early pressulle, että vetää ton... Ei vedäkään itse waveä ollenkaan, antaa se mennä läpi ja on vaan noissa puskissa piilossa. No niin, sieltä Levina tulee pihalle joo, puskista. Nami on jo aloittanut sieltä e-abilityllään. Lusiankin e-ability, eli tässä haetaan sitä early tradea kyllä sitten heti, kun MFA tulee tarpeeksi lähelle, että todennäköisin niin kuin otetaan sieltä Sileanista kiinni ja siellä Guardian prokataan, mutta Levin ottaa kyllä tästä isot tomaket itsellensä ja itsekin on sitä mieltä, että toi on ehkä vähän yliarvostettu toi e-aloitus tuolla Namilla, että sä pääset siinä level ykkösessä kuitenkin sitten tekemään voittosampaa tradea sillä, että sä otat sen W ebb and flowin, saat sen pienen hiiliin ja damaken, niin kuin jos se pääsee bonesaa sieltä sitten. Kyllä. Kans. Plus jos saat tarpeeksi lähellä, niin kohtuu helppo trykata Namillakin se elektrokute, vaikka siellä olisi se ebb and flow otettu ensimmäisenä. Siellä topissa vähän se tradingia, mutta ei siinä oikeastaan sen kummosempaa. Sen sijaan voidi muuten löytä bottia päin. Joo. Nyt tullaan ja päästäänkin sitten Namiin iskemään toi knock-uppi ja sieltä on myös samanaikaisesti Haimon Jaksin DPstä vielä kanssa pinaajattu. Ja tästä otetaan kyllä aikamoinen liidi sitten niinku tonne RXL suhteen, että siellä kuitenkin Afkin niinku midlane, että jo painunut oman TPsä ja se on sitten peruttu Syndron toimesta ja kaksi. Eilen Omenan kanssa puhuttiin tästä. Toi olipa ehkä semmoinen tilanne, missä sen TP olisi voinut päästä läpi samalla kuin Janek itse asiassa aika paljon heittää Jaksin tota damagea läntäville kuun ja flashy seuraa toi auto flashy. Niin, mitä puhuttiin Omenan kanssa. Periaatteessa jopa tollasen TP voi päästä läpi, koska siellä ei ollut Cassiopeella yhtään manaa. Sä voit vaan puskea se wavein sisään ja mahdollisesti siellä vielä saa potissa yhden tapon lisää sen TPn takia. Mun nyt Janekti ottaa sen tapon tuossa midissä ja saa vielä itse puskettua ton wavein sisään. Jaksi ei ihan hirveästi tosta missään, mutta nää on näitä tällaisia pieniä juttuja, että se tulee aina reaktiosta, että cancella toisen TP. Mut tossa sitä ei oo tarvinnut cancella. Manaton Cassiope jää ihan hirveästi TP tässä keskelle kolmea vihua. Joo, jos siellä kassia, toi Syndra itse katsoi, että miten se fightti etenee siellä bottilanella, niin se sitten ihan vaan tulee kyllä. Tulee aika selkärangasta usein, mutta se useimmiten ehkä on se oikea play cancelassa TP. Joka tapauksessa early lead tästä menee Robloxin puolelle ja kyllä nämä masteritkin näköjään pystyy missä on makannoneita. Ei mulla muuta listaa tuohon. Se unnissa siinä vähän pyörii, että jos siellä olisi jotain angleja, mutta vähän kyllä ikävä ehkä lähtee divemään tota level 3 botlaneja vielä tässä vaiheessa. Joo. Kyllä sehän niin kaikasta, että tässä on kuitenkin resettiä, että sieltä yksi kämppi löytyy tuolta topsailta ylhäältä ja katsoo varmaan tuonne klubien suuntaan nyt seuraavaksi. Joo. Tosiaan oli vähän... Nyt on muuta Rexaa jätty löytänyt tästä tiesit tuonne toppilanelle ja kattelee sieltä, että tekeekö Kermit the Frog vähän oversteppiä. Mutta tää on kyllä aika hyvä paikka niin kuin illailla olla tossa ja sitten jos yhtään pääsee osumaan noita Pull of the Spirits, niin siinä kyllä Urgotilla tulee vaikeeta ottaa tätä CS-ää tuolta niin kuin tornisakkia olla. Kyllä. Siinä vähän midissä nähtiin kanssa, miten koko ajan Jaksi todella lovella manoilla pelaa, että toki toi ringi varmaan aika monelle tulee ihan oletuksena, että se otetaan aina aloituksena. En tiedä itse aika paljon tierialoitusta nähty tai sitten ihan sitä, että aloitetaan tuolla kortin potilla. No nyt siellä tulee Janek hittää kutosen ja ottaa sieltä sen solo bolon midissä.
Joo, Flashi ei kuitenkaan löysi sieltä kassia peiltä eikä ultiin, niin kyllä on aika vaikea ottaa tosta irti. Nyt on Unnis sit löytänyt tässä tonne Dragonille, mutta Rek'Sai haistelee sieltä, että pääseekö tästä nyt stiilaamaan sitten mahdollisesti. Sieltä nyt ollaan sit päätymässä kuitenkin vähän nakkisämpylää ja annetaanko tästä sitten vielä Rek'Sai jatkaa, sieltä tulee vähän resettiä tohon Dragoniin, mutta hyvä zone hallisten Roadmanilta kyllä sieltä. Kyllä tästä Rek'Sai sitten ottaa tuonne RX-alan puolella tuon Dragonin. Kummallakaan juurilla ei vielä ollut tuota upgradeattua mitään tässä vaiheessa peliä, niin aika herinää early Dragonit, mutta sen jo ihan hyvin pressure oli saanut tuolla, no purettua sitä pressurea tuolla botissa sen verran, että pääsi hallisten Roadmanin siihen auttamaan. Ja Voidekseltä sen verran vahva tällä hetkellä, että päättää olla lähtemättä haastamaan tuota Dragonia afkisen enempää. Kyllä, mutta tuolla toppipuolella Maxsoft nyt joutui tuon oman TP:nsä käyttelemään sitten, kun illa oli sen verran pressurannut tuonne tornin alle. Sieltä tikaksi on kuitenkin saatu, että en tiedä, ei kyllä helpota sitä, että jos illa pääsee näitä abilityjä osumaan, niin kyllä tradeit tulee edelleen varmaan illa, mutta siellä hake löytyy sieltä illa takaa. Tämä on muuten mielenkiintoinen tää, vieläkin jotenkin Fagen yhdistää siihen, että saat sen movement speed boosti, mutta nykyään se on se boosti on ihan eri itemissä. Softi siellä ottaa aika paljon damagea nyt, että sieltä saa kermitit ton pullin turretin alle, niin näyttää pahalta näin softille. Joo, siellä tulee toi Test of Spirit jälleen kerran ylös ja no ei killiä tosta saa, mutta kyllä Softi joutuu ottamaan reset ihan varmasti. Se kuitenkin löytyy toi ulti ylhäällä. Nyt ei kyllä pääse kyllä päkkäämään tuosta, että saa tanssia vähän noiden longraden välissä vielä. Jääkö ottamaan tuota veiviä vastaan, kun sieltä tulee. Toki Boidekseta on tuolla toppipuolella, että jos siitä... No ei kyllä ole tarjastin loppujen lopuksi, että ei lähetä... No joo, se puskeekin kaikille siis vielä illaihin päin toi veivi, niin... Ei siellä sen kummosempaa. Potissa aika hyvää tradea jälleen kerran Robloxille. Joo, toi CS-liidi on nyt kaventunut sieltä bottisuunnalta, että se oli aika hyvää tahtia menossa tuonne Lucianille, mutta killpressure ei kuitenkaan ole löytynyt sitten, että expa-liidikin löytyy tuolta RXL:n bottilainen suunnalta. Tästä vielä niin hakemaan tuo blue-buffikin tuolta, Unnis on tehnyt oman resettinsä siinä ja Levine ja Sadisti ei kyllä voi tulla haastamaan tätä. Lopulta sen Boidekseta tosta. Smiteen pois, midissä yritetään uudestaan ottaa jaksia, mutta siellä on midlanerit, treidaa flashyt tohon tilanteeseen. Nyt on Roadman aika ikävässä paikassa. Joo, ei löydy Exhausta sieltä iskesään sitten tohon Lucianiin. Nyt Herra Afarinen kyllä kuolee sieltä, kun Unnis heittää ton bodyslammisen flashin kerran, niin ei päästä siitä sitten alta pois. Joo, nyt siellä on muuten Boidekseta kanssa kattoo tonne bottiin päin, mutta ottaa lopulta irti tosta tilanteesta, ei lähetä siellä enempää. No siellä nyt kuitenkin käydä hakemaan se baby turretialta, että kulta jollekin kärrylle. Kermitti aika kovaa tradea saa topissa jälleen kerran. Siinä on minion babyssä vähän vaikea saada sitä Test of Spiritia vedettyä tästä Maxoptista, että hyvin pelattu kyllä Urgotilta tää tilanne tällä kertaa. Illain vähän semmosella rangeilla, että saattaa tästä... Oi, mikä flashi, mutta kyllä sieltä saadaan toi ulti iskettä vielä sisään ja Maxsoft kyllä tästä joutuu flashaamaan karkkuun. Nyt katsotaan, että osuuko nää viimeiset tentaklet. Kyllä vielä saadaan toi ensimmäinen ainakin saajat stepattuja ja... Purkot tästä se tällä kertaa vielä selviää. Nyt kermitty Frank kyllä pressuree edelleen tätä toppia ja Rek'Saikaan ei oo siellä tiimoilla, niin... Urgot menettää taas tästä jonkin verran CS-säästä tornialle ja tosta vielä pleikkiä mahdollisesti otetaan, jos illan uskaltaa vielä jatkaa tuota tornin paukuttamista. Todella ihana volatile matchup toi topissa kyllä, että siellä ollaan nähty molemmin päin menevän hyvin noita tradeja ja sitten sillä aika lailla määritellään, että kumpi siellä onnistuu siinä tradeissa, että mitä se menee. Siellä just pääsistä lagia on menossa, että ollaan otettu pausa sieltä Away from Kalian puolelta.
Joo, voidaan katsoa, minkälainen tilanne tässä pelissä on, niin vajaa 2 000 liidi siellä on vielä Robloxilla tuosta yhdestä botlane-taposta huolimatta, minkä AFK juuri sai, ja semmoset pienet farmiliidit on sidelaneilla. Joo, siellä niin AFKin toppilineeri 700 GE:llä ja Rek'Sai sitten vastaavat tuosta Kragasiin nähden ja 1,5 tonnia tullut Syndraeduksi midissä ja muuten aika tasasta sitten bottilanella. Joo, pari sataa siellä on ADC-liidi jo AFKin puolella, mutta toiseen suuntaan sitten supporteissa taas menee. No on kyllä Janekti näyttänyt ainakin tuolla Syndralla ihan proficiensyä tähän matsiin, että hyvin saanut pidettyä pressureja tuossa midissä 30 farmia liidiä, parit solobolot ja semmoisen pressuren luonut siihen, että pystyy kyllä voidakseta aika vapaasti tuossa riverillä pyörimään. Ja niin kuin siinä yhdessä invadeissäkin nähtiin, että heti kun tiedettiin, että sieltä on Krakas päkkinyt, niin käydään hakemassa se blue pois ja näin päin pois. Jep, ehkä itselläkin oli semmoinen pieni hantsi, että ei tule kassiapöjällä kyllä helpoin matchup ole toi Syndra, että Syndra kuitenkin niin longrangalta pystyy näitä abilityjä heittelemään ja Cassiopeia sitten SL-reittää siitä, että jos pääsee iskemään sitä pois, niin sinne osuu Syndran jalkoihin, mutta se range on vähän siinä ja hiinä. Kyllä. Pääsee sieltä Winfangella follow-uppaa, kun Scatter of the Week voi purkaa tilanteen aika helposti. Joo, siellä on Jaksi koko ajan ollut aika lovella manoilla, kun taas Janektilla tuolla Syndralla ei ole ihan yhtä haastavaa toi manan kanssa pelaaminen. Siellä kuitenkin löytyy myös toi Lost Chapter ja jo backpackista, mitä ei vielä ole tuolla toisella puolella Cassiopeialla, niin vähän vaikeinta vielä on Cassiopeialla sen manamanagementti. Tästä kun jossain vaiheessa päästään jatkamaan peliä, siellä semmoiset 50 sekuntia on, että toista dragonia päästään kontestamaan, ja siellä on jo itse asiassa Boydexeta lähtenyt vähän hommaamaan visionia tuosta dragonin ympäriltä, ja siellä päästäänkin itse asiassa jatkamaan peliä, ja Pinkin clearaus tässä just tässä hallistenilla käynnissä, ja siihen Levino ja Sadisti lähtee kääntämään päälle, mutta ei. Siinä tapahtuu sen isompaa seivataan vaan toi Pinkki tosta. Joo, okei, nyt ilmeisesti just tämän pausen myötä sitten katsotaan, lähteekö tää pyörimään. Tää buki on ollut niin kauan, kun mä muistan käyttäneen Spekti-klienttiä, eli aina pausen jälkeen vähän aikaa mennään eteenpäin, sitten tulee tällainen toinen paussi peliin. Sillä vähän lisävisioonia hakee Boydexeta. Kuuluko asia? Mä en oo päässyt tästä vielä katsotaan. Eikö joo, okei, no niin, nyt löysin uudestaan ton palkin. Nyt on ajan tosi. Joo. 10 sekkaa Dragonis paunaamiseen, mutta sininen pingi tulee tuonne toppipuolelle, missä parhaillaan Kragas duunailee Heraldia. Siellähän saadaankin Kragas kiinni tuossa riverillä. No, ulti heittää. Tällä kertaa se menee tuonne AFKin suuntaan, mutta sitä ei kyllä pääse, vai pääseekö Cassiopeia kuitenkin kleimaamaan tän. Vähän vaikea tulee kyllä olemaan. Kermit the Frog kuolee tuolta topista, sieltä urkot ulti tällä kertaa osuu sitten, että hyvä stoppi Janektilta. Joo, siellä. Sieltä Cassiopeia ulti kyllä osui ihan useampaan tyyppiin, mutta ollaan jo sen verran 1 HP, että sieltä se viimeisenkin damage saadaan sitten kuitenkin sisään, ennen kuin Cassiopeia pääsee niinku keräämään takaisin HP, tai sitten tuo Heraldi sieltä haetaan, niin, mutta ei. 3 kuolemaa. Sitten maksetaan aika paljon. Joo. Katsotaan. Otissakin siellä yritettiin ottaa vähän rehtiä, mutta ei se kummempaa. Joo, ei oo summoreja paukuteltu, kun niitä ei oo pahemmin ollutkaan mitään muuta kuin Sadistilla ylhäällä. Nyt poiksetaan aika lovina tuolla pitissä ja lähteekö sitten kyllä perääntymään tuolta. Krakasin jostain taas Katarottiviikki, isketään ulti perään, mutta sen verran kuitenkin tosta tuplaveesta vissiin saadaan niitä resistejä. Meneekö se muuten tuplaveen vielä silleen, että vähän damakea reduceen sitten? Joo, kyllä se taitaa. Se taitaa tulla jonkun verran myöhässä, koska siellä just se aika isot TP:t sai kermittä Frodi tonne bottiin ja sieltä double killit otti Hero Ferelinistä ja Hallista Roadmanista ja taitaa tää lopulta dragoni kääntyä. Paljon sulla on pelattu?
12.55.6 ja siellä divetään, tai ei divetä vaan tapetaan. Tapetaan tuolla tuulatieltä kassiopäin. Jep. Oli ihan ajantasana, mutta en tiedä. Ajatuksen juoksu ei sitten ehkä ollut. Ajatuksen käsittely oli siinä vaiheessa kyllä. Niinhän ne puhuu tuolla paussia aikanakin, että niinku pitää pausseja aivot. Niin. Joka tapauksessa sieltä ihan hyvin kultaa sai takaisinpäin. Away from Kaletosta hetkellistä oltiin 4 000 erossa, niin se saatiin alas 3 000. Joka tapauksessa voitekseta ja Janekti aika isoa työtä tässä pelissä on tehnyt, vaikka äsken sitä Dragonia ei pystyttykään sekuraamaan, mutta... Nyt ollaan tulossa muuten kassia peijää aika vahvasti. Niin se ei ollut Scatterahti-viikkiä. Aha. Ei tota... Jaa. Siellä oli Rexalla toi ulti ylhäällä, mutta... Taisi olla Groundedissa niinku se, että miasmat oli alla, niin siinä ei kyllä paljon siinä ole sitten. Siinä ei ole paljon, mutta Janektilta löytyy vielä ulti, jos tästä yksi kuu ländää, niin se on kyllä Jaksille aika menoa siinä vaiheessa. Turretti tästä lähtee joka tapauksessa alta. Kyllä. Maxoft sitten ottaa Test of the Pulling Spirit, vai mikä on? Katsotaan se läpilikin. Test of Spirit tai tavallaan. Joo, Test of Spurit. Spurit. Spurgutesti. Ei. No siellä on urgatti toisella puolella, niin... No joo, Test of the Urgatti lähtee sieltä, mutta... Aika hyvin se löytynyt aina tonne Wavin seasta. Joka tapauksessa siellä... No jälleen kerran, 3 minuutin sisään ja... Softi aika lovina sieltä joutunut ottaa irti. Kerrit of Rodit löytyy flashy tähän kyllä. Joo, ja... Samaa aikaa! Joo, siis siinä jos olisi ensimmäisenä saanut ton tuplaveen sisään, niin silloin se menee unstoppable attackinen perille ja urkotti olisi sieltä tippunut, mutta Maxofti on sen verran eellä ton Flashin kanssa, että ei saada sieltä sitä tappoa aikaan. Joo. Nyt siellä kuitenkin TP tulossa toppiin Maxoftilta. Kerrit of Rodit pienellä ehkä ekskursiolla täällä menee, mutta pääsee aika helposti loppujen lopuksi tuolta irti. Joo, sieltä ulti löytyy kuitenkin vielä ylhäältä, mutta samana ei ole kyllä oikein moksiskaan, niin tällä kertaa vaan kannattaa juosta pois sieltä. Aika iso Q-damake totta sieltä levinnä nyt sitten, kun minioni saadaan siihen eksekutettua sieltä ensin, niin krittiä tulee. Rodmanin pinga, että siellä löytyy toi ulti, mutta ei ole tarvetta tällä kertaa sitä käyttää. Otetaan irti tuosta tilanteesta. Aika lovella hopella toi bottiturtti kuitenkin on itseasiassa topissa kanssa, että sideleneltä kyllä tuota seisovaa kultaa löytyy Away from Kaljalla tällä hetkellä. Joo, Maxofti kattonut ihan maltilla tuolta vähän kauempaa, että mitenkä se turre tottakaa damakeen noille minioneille, eikö ole mennyt itsestä puskemaan, kun Unnis löytyy sieltä topsideilta ja nyt se Test of Spirit osutaan, mutta ei kyllä päästä tästä Microsoftin sen enempää tekemään. Tämä nyt botti puolelta haetaan se turretti pois, mutta aika paljon porukkaa sinne on kävelemässä bottiin. Mä Boidexeta ja Jaksi sinne on saapunut. Ferelle on aika ylhäällä tässä, nyt kyllä kuolee Miss Fortuna. Joo. Se käytetään exhausti kuitenkin vielä sitten tota... Ihan varmistaakseen ton Hero Ferellin tapon. Kyllä Levin on meni sieltä kyllä todella low, että... Tämä aika topissa. Illoin pyörittelee lonkeroita Urgotin naamalla ja sieltä myös toi turretti ja... Solobolot ja turretti tuntuu ihan hyvältä varmaan illalle tässä vaiheessa. Joo. Katos toi CS-liidikin vielä, mikä sieltä on tullut tuohon Urgotin nähden, niin... Tää on niinku meikä poika pelas toppia tuolla Urgotin puolella, 70 farmia jäljessä. Raffi on. Okei. Okay. Mä tiedän, mitä tuossa Rexai niinku tunnelissa oikein kävikään, koska se tuli tuonne seinän toiselle puolelle, mutta Rexai ei suostunut menemään siinä. Joo, ei tällä kertaa. 30 sekkaa muuten Dragonin spawnaa, missä Hero Ferelle löytyi tuolta toppipuolelta, että pressure pitäisi periaatteessa olla Away from Kaljalla, jos tuonne lähtevät tulemaan. Toki siellä on Gragasilla vasta tulossa baseista. Midipingat aika aggressiivisesti ja nyt siellä jää sadisti kiinni ja melkein Levinokin noihin tunneihin, mutta pääsee siitä pois. Janekti ottaa solopalot potissa ja Midissä jatkuu nähinöinti.
siihen putoo Levinakin. Nyt sais sitä soloballoa sitten Kermit the Frog. Unnis kattelee vähän kyljestä, että saadaanko tässä vielä 2v4 sitten lisää aikaa. Ei lähdetä hakemaan. Ei tällä kertaa. Ei tällä kertaa. Dragonille kääntää tästä Roblox Launchboxi. Joo. Hetken näytti ihan elon merkää Away from Kalia, mutta kuitenkin muistuttaa tuolla kolmella tapolla Roblox Launchbox, että me ollaan vielä mukana tässä pelissä. Kermit the Frog on myös vähän liian ylhäällä ehkä tuossa midissä ja hyvin tohkeella Ferelden tuon. Tällä kertaa sitten osata tätä. Se toi on niin sitä tekijä, että kuitenkin löytyy Miss Fortunalta niitä tanssiaskelia, kun löytyy toi passive struts ylhäältä, niin silloin kyllä tapping toes vai mikä se onkaan, niin silloin juosta love tap. Love taps taitaa olla se passive ja mikä on toi? Sitten on vielä toi tupla V. Strutto on ihan vaan taitaa olla se tupla V vai? Joo. Strutti on pelkkä tupla V. Kermit the Frog aika ylhäällä siellä pelaa ja tosiaan stunnit, mutta ei sinne kummosempaa, ainakin ihan lentää omia stunneja ja ottaa irti tästä illoin tilanteesta. Jälleen kerran muuten Heraldilla on meininkiä. Siellä Away from Kalle sitä duunailee ja sen sieltä saa poimittua jälleen kerran. Tällä kertaa siihen ei menetä 3 henkeä. Jep. Kukaan täällä mitään semmoista mojovaa paikkaa. Nyt toi tietysti midin feikkaaminen. Se kyllä noilta HP:ltä ei vielä tosiaan tuu yhdellä herätpuskulla onnistumaan. Jälleen tällä kertaa Robloxin pause. Joo. Junglerilla 500 pingiä. On ihan tuttu tunne. Musta tuntuu, että se on junglerilla yleensä tuolla korvien pelissä ainakin, mitä meidän flexeistä on päätelty, että se pingi löytyy sieltä, mutta ehkä nyt siellä Riftillä on oikeasti, niin vuodeksetä sen verran hyvin pelannut, että varmaan se on ihan nettipingi tällä kertaa. Mm. Joo, siellä otetaan ihan resettiä. Hetkellisesti irti. Niin kuin korkkipuolesta. Niin kuin teamfighteissa. Kyllä. Meillä ei kyllä oteta teamfighteissa hetkellisestikään irti. Se on aina vain. We take this. Maanantaina otetaan rehtiä. Level 1 rehdit ja 4 kuolemaa kaverille. Nähdäänkö etuovessa vai sivuovessa? Se nähdään sitten, missä nähdään. Pitää jättää yllätyksiä. Joo, katsellaan sitten. Ei, eihän mä nyt match fixailla täällä kuitenkaan. Ei. Katsotaan sitten, missä nähdään. Mut siellähän chatissa tosiaan Jekutin muistuttaa, että junglereilla aina lakaa hänen pelistä. Se on kyllä ihan totta, että se on ihan mitä Lamun peleissä pyörinyt, niin siellä Jekuttimella vähän tuntuu välillä lagaavan. No niin. Ehkä nyt ollaan flameattu tarpeeksi montaa jungleria, että ei ihan täysin pelkäksi lökki flameshocks mene tällä erää. Sillä kuitenkin voidaanko sitä päästä takaisin. Jätä etkoille tommonen toimi. viime kaudella hauskasti. Joo. Katsotaan mitä ensi viikolla keksitään etkoiluihin. Tosiaan. Otetaan vielä uudestaan irti näköjään tästä pelistä poidaksetan puolesta. Ja meillä tässä mikäs Game State 4 000 kultaa tonne Robloxin puolelle liidi. Pari Dargoniakin siellä on kaatunut heille, mutta yksi myös tonne Away from Kalian puolelle. Topissa about tuplat farmia illoilla tuohon Urgottiin verrattuna, vaikka siellä molemmat ihan kohtuu hyvin on pojakin saan Maxofti 2 kipaletta ja Kermitti 3. Reilu tonnin kohtiin siellä tupissa, tosin on. Tosi, jos Syndraltä löytyy ulti säästää tuohon illaihin, niin illailla kyllä toistaiseksi löytyy tuota Magic Resistia oikein ollenkaan sieltä takaa, että OP-paari on vaan sitten tuonne puoleen tästä tonnilla. Mitä onko? Ei, tässä nyt katsoi ihan väärää championa, kyllä sieltä vähän isompi OP-puoli löytyy illalla. En päästä kuitenkaan niinku vaihtelemaan näitä championeita nyt, kun ollaan paussilla, niin ei päästä tarkastaa tilannetta. Joo. Siellä on myös jumalassa pari tonnia liidi tonne Robloxin puolelle midissä
About 3 000 aika. Janekti aika isännän otteen ottanut sellainen siellä haltuun. Botti on ihan tasan siellä 8 kultaa on ADC:n välinen ero herra Fereltenille. Se on melkein pelaajien välissä LP-erossa mitattavissa toi kultaero. No ei olekaan siellä itse asiassa kun katsoi näitä LP-tilannetta. Levin olla 90 LP Masterissa ja herra Fereltenille 290 LP. Että vähän enempi se ero kuin toi kultatilanne tuolla botissa tällä erää. Ja tässäkin pelissä, mitä on useasti näissä striimeissä keskusteltu, että on aika laajasti, laajalla rintamalla pelaajia, niin täälläkin on ihan niinku goldista masterin tuolla riftillä, että master 290, melkein 300 LP on korkein, ja toisessa päässä gold 4 tällä hetkellä tuolla. Eikä tässä sarjassa sitä Master Diffiä, kun löytyy masterit niin molemmista joukkoista, mutta toki nämä ei pelaa niin kuin käytännössä main roileja kumpikaan. Ei joo. Millä ovatkaan kivuneet tuonne ränkkeihin, niin siinäkin niin oma osansa. Levino käsittääkseni midiä pelaa pääasiallisesti ja Hero Ferelden junglessa tai supporttina, niin tämä ADC vähän erikoinen. Tuosta tuli muuten mieleen, muutaman kerran on tullut törmättyä tuohon Hero Ferelle, niin myös näissä Tracking Pro-striimeissä, kun siellä pyörii näitä Worlds-pelaajia, niin siellä milloin Brandi ja milloin Elisa-supportti on pyörimässä niissä peleissä Hero Ferelden. Ihan mielenkiintoista katsottavaa on ollut, kun Showmaker tosiaan aika useasti avautunut siitä, että ei tykkää EU-West-solkuesta. Niin. No en tiedä, onko tässä syyllinen, mutta ehkä ei se eli se supportti yhtään auta ainakaan sitä mentaalia, jos siellä omassa pelissä pyörii. Ei, mutta niinku roomaavat supportit silleen, mitkä ei vaan niinku, että ota edes ollenkaan sitä expaa eikä rahaa niinku sieltä. Mm. Paitsi tietysti, että jos ne pääsee kontribuuttaa sitten johonkin killiin, koska niinku, tosiaan näin löytyy semmosia maanisia niinku tota roomaajia, jotka löytää niinku midissä jo itse 1,5 minuutissa, niin ja pääsee sitten diffaamaan sit toisenlainen. Niin. Ja sitten ne beilaa sitten, että jos on tarpeeksi safe ja ADKR, niin se vaikka koko peliksi niin kuin joku helikopter siellä alistarilla konsana. Näin. Tosiaan jonkun verran Elisa ollaan Hero Ferelliniltäkin nähty näissä peleissä, mutta nyt on tuonne ADC-rooliin. Ainakin MFn osalla pudonnut, niin saa nähdä. Tullaanko tulevina viikkoina ehkä näkemään? Tällä erää siellä MFää pyörittää. No niin, no normaalisti tuossa rosterissa Neon Ghost VG taitaa pelata ADC:tä, että hän tämä muuten ole. Musta tuntuu, että tämä ei ole ihan niin kuin se gray screen. Onko tämä joku tämmöinen sepian niin kuin sävyinen, tämä pause screen, silleen niin kuin peike olisi sieltä niin kuin meidän niin kuin OPSin näkemys tästä asiasta. Joo, siis kyllä mä näen sen, mutta voisiko tämä kuitenkin olla se niin kuin, nyt tämä meidän gray screen, niin kuin tolleen, miksi sitä kutsutaan, niin kuin, samalla niin kuin kokemus tai en sieltä toisesta joukkueesta kysellä, että kuinka kauan yhdellä joukkueella saa olla pausa-aika, ja sehän on 10 minuuttia, eikö tämä mitä 26 vai 5 minuuttia meillä oli timerissa, kun tämä pausa alkoi? 10 minuuttia muistaakseni se oli mitä aina yhdellä joukkueella on aikaa. Joo, eli sieltä sitten pääsee AFKi vielä myönnettämään ehkä RXL:lle ekstra aikaa. Tai sitten poikseta joutuu AFKimaan vaan riftille ja sekin on sitten omansa, että Se on ilmeisesti tämä. Meillä muutama minuutin muutama minuutti tosiaan tulee jäljessä, niin siellä varmaankin, jos tässä vaiheessa kysellään, että miten se sääntö menikään, niin on aika pitkäksi venähtänyt tämä pause. Että tosiaan, mitä se oli 10 minuuttia per joukkueen ylimääräistä toisen luvalla. Näin oli tosiaan sääntö, niin siellä varmaan kohta puoli lähdetään pyörimään. Tai jos AFKi on sitä mieltä, että antaa vaan korjata rauhassa, niin nyt siellä tulee, että kohta puoli voidaan ehkä jatkaa Void Exetalta.
Ja varmaan parin minuutin päästä päästään jatkamaan mahdollisesti. Mm-hmm. Tässä tuli muuten mieleen, että sä olit eilen siellä Tre Gamersin jossain kokoontumisessa, niin mikäs tää homma on, mikä on Tre Gamers, voitko vähän esitellä meille? Itekin, ite en tietenkään ole Tampereelta, mutta kiinnostavaa. Joo, no mutta ei se niinku estä kyllä sunkaan niinku osallistumista kerhon tapahtumiin tai olla jopa tekijäkin, niin kuin suotavaahan se enemmänkin on sitten, että koska live-tapahtumatkin on semmoiset, kun tästä niin kuin aika hellittää, että mitä me järjestetään, niin niitä on helpompi olla järjestämässä sitten paikan päällä. Mm. Mutta siis tämmöinen pelaamisesta kiinnostunut, järjestää erinäköisiä pelitapahtumia, striimailee omaa settiä ja tarjoaa jollekin muille tahoille, että ketkä kaipaa striimiavustusta, niin ollaan järjestetty heille myös striimejä meidän osaavalla henkilökunnalla. Ja videopelejä järjestetään niin kuin ihan laidasta laita ja sitten, että ketä kerhon toimijoita onkaan, niin kuin, että mistä silloin on kiinnostuttu, niin meillä on yleisesti ainakin tätä League of Legendsia ja Smash Brosia ainakin ollut ja sitten vielä löytyy tietysti akateeminen toi Kynäriliiga kanssa, eli Counter-Strike. Ja sitten ja toinen AKL. Niin, akateeminen kahutisliiga oli se sitten, mitä me aina päästään nauttimaan näissä playoff-vaiheissa sitten, että tämäkin kauna saadaan sitten Takeshin tarjoamana ja varmaan oma effortti me saadaan nähdä, että saadaan vähän eriäviä kysymyksiä ehkä, mutta katsotaan. Kyllä ne on ihan kelvannut meillä. Joo, siellä muistaakseni on jotain, ainakin Tre Gamers YouTubesta, mitä on tullut, katsottiin niin Sauna Smash-tapahtumaa ja mitä kaikkea muuta siellä nyt on ollut, että ihan mielenkiintoista tarjontaa on ollut kieltämättä. Mutta siellä nyt ainakin Reddit on heitetty chattiin, että varmaan kohta puoli mekin päästä tästä jatkamaan. Ja näin siellä. Vihdoin. Vihdoin! Vartti tässä ollaan pauseltu pelejen aikana. About yhtä pitkää pausea, kun ollaan pelattu. Siellä Levino päättää, että tää peli on ihan tarpeeksi pitkään jatkunut, mutta ihan sairaan alas. Mille HPlle jääkää? Yksi sieltä paukutellaan sitten bullet timeit. Aika ikävästi selkämykseen. Joo. Siinä oli aggressiivinen pelaus. Nyt voi sanoa, että ei se ollut optimistinen, koska se oli aika lähellä toimijaksi. Että se oli ihan, en nyt sano, että RNGstä kiinni, mutta todella lähellä, että se olisi mennyt läpi toi play. Toki siinä oli myös Void oli jo valmiina. Ja en tiedä, oliko Roadmanilla saattoi olla kyllä ulti siinä kanssa, että en tiedä, oliko rangella vaan. Joka tapauksessa siinä Lemino meni tavallaan. Ei tarvittu kuitenkaan. Ei tarvittu. Ei kyllä omaa supporttia luottais noin paljon, että siellä olisi kiljottu saman tien, kun lähtee Lucia tulee naamalta. Pistä se ulti! Nyt topissa sitten jäädään tuohon Scatterahtiviikkiin ja sen verran syndot löytyy damakea, että Cassiope ei voi hyväksyä kohtalonsa. Ei lähde fläsäämään karkuun noita ultipalloja. Se ei toimi. Joo, damake tulee perille kuitenkin. Mikä tapauksessa sieltä nyt lopulta viimeinenkin outer-turtti tuolta AFKin puolelta on kaadettu Janektin puolesta. Joo, kerrottu Proud nyt tuolla jatkalta urkattia vastaan 24. Nyt kyllä Levino ollaan sitten kätsetty täällä ja Rexaa sieltä kerää. On killing spree tällä hetkellä. Sieltä tulee TP sitten on illain toimesta, mutta nyt katsotaan, että miten tässä sieltä saadaan sitten spirit pulli ja sitten katsotaan, että kuoleeko tästä urkatti. Ei kuitenkaan varmaan ota näitä viimeisiä tentakleja sitten enää. Joo. Nyt sanoin, että oli hyvä kanssa, että siinä olisi voinut ehkä illoin päästä turnaamaan ton tilanteen tuolla toppipuolella. Siihen Microsoftin burnaamaan flashynsä, mutta siinä olisi saattanut monta elämää mennä tuolla toppipuolella. Jää kuitenkin aika lovilla HP:lla tuonne turretin alle, että tässä saattaisi olla Dive Angle jopa 1-1. Joo. Ei saa testata. Oi, siinä ei just minioni jää eteen, niin äikävä. Päästääkö tästä vielä ulkotin kuitenkin kotiansa? Joo, päättää itsekin lähteä heittää päkkiä sieltä.
kuitenkin Halliston Roadman tullut siihen vielä taustalle. Kyllä, kyllä. Kuutisen tonne yhtäkkiä levähti toi liidi Robloxin puolelle. Joo, Tarani on ylhäällä. Dragoni tulee ajaa minuutin päästä. Siellä on Cloud Dragoni, eli... Baron muuten pingattu AFKin puolelta, mutta lähteekö tätä tekemään? Siellä on kyllä niinku... Eune-flippi! Ei muuten Robloxi tiiä tästä. Nyt siellä nyt pingataan. Kyllä bullet time on jo sen verran niinku lähellä, että kyllä tässä niinku AFKi on näyttää niinku ehkä enemmän häviävää siinä, jos jatkuu tuota liikaa. Joo, kyllä sitä AFKi ottaa lopulta irti, että hyvä yri, mutta ei ihan vielä riitä damage tohon leikkiin, vaikka siellä kuinka kassiopejailu siellä löytyy. Urkotti saa hyvää puskua tuolta pottipuolelta ja nyt saadaan toi kakkostierturetti midistäkin ihan yhtä lailla. Joo, tuu pudottamaan AFKi vielä kaikille lisäksi ton Heraldin tonne toppia. Sinne jää Kermittistä sen kanssa puskemaan. Joo, katsotaan jos sieltä joku nyt resettailee, nimittäin tällä hetkellä toi Illai nimittäin jatkaa ton Heraldin kanssa ja tuolta topista tullaan menemään ainakin jonkin verta. Mutta aika pelin kauneus tietyllä tapaa viehättää tällä hetkellä, nimittäin siellä tässä puhuttiin edellisen pausa-aikana näistä, että molemmista joukosta löytyy masteri, että masterit ei ole master riffiä tässä pelissä, mutta masterit on diffattu ihan huolella, 0-3 ja 0-4 tällä hetkellä. Joo, kun molemmat siellä ADC-roolissa, ei, tätä ei ole rooli. Tämä ei ole normaali. Tämä on erittäin sairasta tällä hetkellä tämä rooli. Siellä vähän euden puskaa viritellään, mutta ei ole nyt tota kävelijöitä siihen puskaan, se tsekataan. Aika paljon tsekkituuleja löytyy tosta Robloxin puolelta. On Miss Fortune ja Bullet Rainia, Make It Rainia ja sitten löytyy Void Seekeria myös tuolta. Ajattelinko Spray Seekeria löytyy Rexailta, niin... Joo, Rexai kiitosti. Ja sitten voi vielä... Niin, Void Seeker oli Kaisan, kyllä. Anteeksi tästä pahoittelusta. Mikä tää kolori, kun ei tiedä edes. Ei tiedä edes kaikkien abilityjen nimiä, Infinite Turest tuli aika hienosti eilen, kuitenkin varjokin aika vähän pelataan, niin se ulti kyllä muista sieltä saman tien. No niin, nyt tarvitaan vähän ego-pekausta tälle meidän opsille täällä. Sieltä alkaa tulla aika iso teksti. No joo, joka tapauksessa. Tässä hetken varmaan pyörit aika lailla ympyrää. Kolmas dragoni meni jossain vaiheessa Robloxille, muuta meni ihan täysin tää ohi. Nyt ne kävi sen Se oli siinä samaan aikaan, kun tehtiin toi midi ja botti pusku. Joo, kyllä. Se käytiin vielä siellä drag poimimassa itselle. Tässä tuttu flexistä, että missä vaiheessa kaveri on tehnytkään ton heraldi, että miksi tää pyörii täällä botissa. Mut joo, tällä kertaa suin dragoni ja siitä itseasiassa on tullut ihan ilmoituskin, mutta se vaan mennyt täysin allekirjoittelijalta ohi. Jännekti nyt lähtee katsomaan illoit topissa. Ei siinä sen kummosempaa. Otetaan. Kermit ja Brody on oikeastaan niin kuin ainoa championi, että... Tai siis ainoa championi. Illai on ainoa championi, mikä tuohon syntyä pystyy lähteä vastaamaan ja jollain tasolla, mutta... Jännekti on sanonut, että level 16, eli vielä löytyy enemmän purstia, eikä sitä MRää ole kyllä niin kuin illoillekaan buildaan. No, Sterak Cage on kuitenkin sen verran niin kuin defensiivinen, että... Kyllä. Vähän tämmönen luulusteitti, niin kuin LCK-kästerit sanoisi tähän väliin meillä menossa, että odotellaan varmaan noita seuraavia objektiiveja. 2 minuutin päästä löytyy toi Cloud Drake, siellä sielu olisi tarjolla eri Robloxille, ja oikeastaan mitään kiirettä tässä pelissä heillä ei ole, koska he myös outscalevat ton kaverijoukkueen aika kovaa, että Urgotti on late gameissa jossain määrin hyödyllisempi kuin Illaoi. Illaoi ja pitkälti niitten. Kyllä. Ihan varmaan tosta Rexa ja Gragas scalingista on, mutta... Sit siellä midissä kanssa... Okei, Cassiopeia outscala syndrome, se on aika selkeä. Mutta MF tulee aina outscalaamaan Lucianin ja... Myös toi Zileani on aika iso se ulti late gameissa. Nyt siellä lähdetään hakemaan pikkiä Gragasista. Kunnes joutuu sen flashaamaan karkuun, mutta se kuitenkin osuu
knockoutit poikseta, ei kuole sieltä, kun pääsee ultilla sitten krakasin tuolta eksekutemaan takalinjoilta. Sieltä Lucian on saanut jo tota, Syndra ultilla opettaa, mutta nyt Kermit ja Frog koittaa tehdä oma parhaansa siellä kaikkien kesken. Tekee aika hyvät tavoitteet, mutta Urgot ulti pääsee sieltä eksekutemaan. Meatgrinderiin. Meatgrinderiin laitettu siitä illaan ja 3-0 treitoa loppujen lopuksi on, vaikka hetkellisesti näyttää ihan hyvältä toi Kermit ja Frogin meno backlineilla. Vielä siellä ahdistellaan Haim Jaksi pois tuolta omasta jungasta backimässä. Ja en toista tullut se tilanne, missä mä olisin sanonut Baron Angle, mutta siellä on sen verran lovia Roblox Lunchboxilaista, että resetti otetaan ja pingata itse toi Dragoni, että se, no, se onkin tuolta AFKin puolelta tuo pingi, mutta joka tapauksessa. Onko tää Cloud Soulin niin, haastaminen sitten oikeasti se juttu, että mitä AFKin pitäisi sun mielestä tehdä tähän väliin? Mä en tuosta Cloud Soulista edes tiedä, onko se niin erityisen voimakas tähän peliin, että okei, Syndra ja Zilean ultitimeria vähän alas. MFn ulti on jo semmosessa spotissa, että se joka tapauksessa on joka fightiin ylhäällä. Sama juttu Rexan ultin kanssa. Ehkä Urgot siitä hyötyy eniten tuossa joukkueessa kaikesta huolimatta. Mut en lähtis haastamaan tätä Cloud-sielua kuitenkaan AFKilla. Se on iso homma Urgotille, että sitten se ultin vedettyä, niin pääsee vielä niille extra momenteilla sitten niinku liikkumaan siellä ja hakemaan sen targettiinsa. Mahdollista lisäfierin. Joka tapauksessa Baron on aloitettu, tästä on visioni Robloxilla. Ei tee tarpeeksi nopeasti AFKi tätä iso bullet time. Joo, aivan järkyttävää. Siellä vielä hetki. Nami ulti menee vähän ohi sieltä, mutta se bullet time olisi joka tapauksessa päässyt tekemään semmoset tämmöiset. Sieltä otetaan triple killi nyt Miss Fortunen suuntaan ja Baroni vielä kaupan päälle. Midissäkin on aika hyvä vave. 30 sekuntia dead timerit. 25 ensimmäisenä niin kuin merkittävällä pelaajalla Lucianilla, niin ei kyllä päästä tässä viittä championeita kyllä varmaan vastaamaan, mutta katsotaan, että sieltä otetaan sekä midi että botti vaan sitten, että ainakin kaksi inhiä tästä, että jos ei lähdetä endaan. Joo, ei näytä siltä, että endiä tässä haetaan, mitä Microsoftin lähti nyt tuonne toppi puolelle päin. Kuitenkin nämä kaksi inhibitoria tässä tulee varmasti fallaamaan ja sieltä ehtii spawnaamaan myös loput afkilaiset, niin saavat nämä minun clearattua. Softi ottaa topista tuon toisen turretin ja äsken kun pääsin kehäsemään, että siellä on 0-3 ja 0-4 noin masterit, niin nyt siellä onkin yhtäkkiä jostain Hero Federelle jos 3 tappoa tosta Baronilta, että ei oo enää 0-3-4 MF siellä. Frostfire Countetti tosiaan löytyy sieltä Urgotin builista. Tää on toisinaan ihan ok valinta, varsinkin niinku illaihin, että illai on aika immobile champion, että sitten kun siihen annetaan vielä slovia, niin miksei se toimisi juurikin tähän matchupiin, että Urgotti muutenkin ei ehkä lähde niinku mythikkiä russaamaan niinku missään otteluissa, vaan hakee näitä muita diamantti itemeitä ja Black Leaveri on kyllä kanssa niin suosittu, että jos sieltä löytyy yhtään kaveria, tästä mitä pitää vähän kuttaa armoran. Niin ja kaikissa tässä pelissä Urgot on toi joukkueen frontline, että se voi myös olla siinä mielessä ihan hyvä idea, että sieltä otetaan sitä extra HPta kanssa, mitä noista itemeistä saa. Niin, toppii tässä suunta vie Robloxilla siellä toi viimeinen seisova inhibitori Kermit Fraud ottaa aika paljon damagea, mutta pistää Janektiin myös aika hyvin. Ihan softita lentää. Tähän menee ohi, joo. Midgrinderin ei tällä kertaa illoin päädy. Janektilta löytyy TP, joten ottaa tässä vielä resetin ennen viimeistä puskua. Samantien tonne takas toppiin ja otetaan niin sanotusti textbookisti, tutorial-maisesti tää base tästä pois. Kaikki on tuhottu basein ulkopuolelta. Seuraavaksi lähtee noin Nexus-turretit. Vielä siellä Levin ottaa. Levin on todella low. Joutuu heittää taas sinne oman bountain, niin tästä jos Janekti osuu sitten yhdenkään Skatterofi-viikin, niin se kyllä päästään sitten oma ulti iskeä sisään. Ei tarvita edes siitä. Tällä kertaa se Urgot-ulti löytyy taas ylhäältä ja Midgrinderin tällä kertaa toi illaitaa. Siellä Levina vielä yrittää viimeiset Hail Maryt ja ottaa sieltä yhden takas, mutta hyvä on kyllä
fokus myös Robloxilta mielkeisiltä sadistikin saadaan tapettua, mutta Gragas sen sijaan on uhrina ja sieltä putoaa Nexus ja Bartin pauselujen jälkeen saadaan tämäkin matsi päätökseen ja Robloxi löysi jotain pientä niiden pausejen jälkeen omaa pelaamisensa, millä tästä kääntyi täysin heidän haltuunsa. Jep. Joo, vaikka ison osan pelistä meni nollalla tapolla Herofereille, niin siitä huolimatta 24 tonnia damagea ja pelin toisessa eniten sitten tuolla illalla 19 tonnia. Niin, paljonkohan tosta on niinku prosentuaalisesti siitä, että kuinka monta niitä pullettaimia onkaan isketty pelin aikana, mutta se tekee kyllä ihan järkyttävää OE damagea sitten. Ja sitten, että mitä se vielä skalee niinku late gameen, sitten kun siellä saadaan se armor peni itemi, mikä se vielä slovaa sitten physical damagea tehdessään. Niin... Kyllä. Muistatko nimiä? Serylda Skrutke. Kyllä. Se juuri sieltä MFLtä löytyi kolmantena itemina. En katsonut, että missä järjestyksessä nämä mytikit oli billattu, mutta sieltä löytyi myös se Jumus, joka on nykyään vähän nostanut päätään ylöspäin. Tällaisena Lethality Rushin itemina aika usein mennään ensimmäisenäkin se. Ja täällä näköjään puolten vaihtoluvassa tähän toisen peliin, mikä AFK siirtyy siniselle puolelle Robloxi punaiselle ja varmaan aika lailla heti, miten mennään peliin, kun vaan mahdollista, ainakin näyttää siltä toiminta tällä hetkellä. Itse siellä myös pelaajavaihosta tuolla. Joo, Poppa löytyy nyt. Poppa löytyy. Levinon tilalta. Joo. Eli odotan kyllä kanssa mahdollisesti. Että... Edelleen jaksi vänni. Joo, odotan jaksibänniä sitä, että Maxofti vaihtaa sieltä toppipuolelta. Nyt menee varmaan ristiin, niin kuin, ootapas, mitäs ne nyt menikin? Maxofti oli RXL. Joo, eli. Varmankin jaksi sitten siirtyy botlanelle. Joo, tosiaan. Menee toppiin, että näin vähän sen odottaisin tämän menevänä. Mitä ollaan? R tuli sieltä AFKin puolelta. Streami on ready, me ollaan oltu ready siitä lähtien, kun edellinen peli pausettiin toisen kerran. Yep. Ja odotellaan vielä, että siellä Janekti löytää tonne oikealle puolelle, niin sitten varmaan päästään etenemään myös ton draftin osalta. Siellä muuten on myös Roadman ja Kermit ja Fraud väärinpäin. No niin. Pojat, minkäpäs oikealle puolelle? No ei Riftillä olla kuitenkaan laskeutumassa, että drafti voi ehkä mennäkin, kunhan siellä nyt loppu nyt sisältää sen 10 pelaajaa, mitkä sitten kuitenkin pelaavat tuolla. Niin ja siinä vaiheessa, kun klientin drafti aloitetaan, niin oltaisiin oikealla puolella ja meille kyllä olisi myös ihan mukava, jos ne olisi oikeassa paikoissa tuossa. No nyt näyttää hyvältä. Oikeassa järjestyksessä. No nyt siellä onkin. Paremmalta. Vielä on parannettava siellä ihan oikeassa järjestyksessä olla, mutta se nyt. Voiko sanoa? Ehkä tulee semmoinen kunnon kurveball. Niin, totta. Poppa mietin sitä ollaan kyllä jonkun verran odoteltukin. Joo, tosiaan. Season 1 mestari Poppa sinne nyt hyppää Riftille. Silloin aika paljon kauhua kylvi tuolla jaksilla. Ja... Muistaakseni ei saanut sitä finaaleissa pelata kertaakaan silloin tuota eloturista vastaan. Joo, se oli kyllä. Muistaakseni... Vai mikäs se olikaan? Team Uroxia vastaan vaan päästettiin. Joo, Pepsa siitä... Sillä kaudella niin kuin toi kertaalleen toi jaksi läpi. Joo, Pepsa kyllä muisti sanoa, että ei tuntunut hyvältä pelata sitä vastaan. Se oli kyllä erittäin kuvottava championi, mitä on joskus noissa high-elostriimeissä nähnytkin kyseistä pelaajaa. Tällä hetkellä ränkkejä ihan niin korkealla on, mutta se nyt ei niin suuri haitta tähän ole, kun tiedetään, minkä tasoinen pelaaja siellä on joka tapauksessa. Redit heitetty molemmin puolin. Siellä kuitenkin tuossa draft-klientissä ei ole vielä heitetty redejä, että vielä ihan pienoinen hetki tässä odotellaan
muistin juuri, että mulla on ihmetellyt vähän, että miksi koko ajan kutittaa nenää ja tuntui sieltä, että kohta aivastuttaa, niin mulla oli tää huppari päällä, kun kävin niille kissoja omistavan kaverini luona, niin kevyessä kissa-allergioissa tässä hyvä. Hyvä kästää. No joo. Aha. Siellä on väärät linkit mennyt sisään. Oi voi voi. No ei mitään. Tästä opitaan. Että omistetaan kaikki championit ja mennään suorilta pelaamaan. Kyllä. Se on vähän niin kuin tiukka aika miettiä kaikkia näitä draftikuvioita ja sitten vielä sitten heittää näitä runeja oikein ja näin poispäin, niin kuin kaikki niin kuin säädöt siihen kohille, niin tämä antaa ehkä semmoisen hyvän ajan miettiä ne etukäteen sitten. Kun tietää sen championin, niin sitten voi lähteä suorilta vaan lähteä ne runetkin settaamaan vaikka. Joo, se on kyllähän totta. Juu, minä nähtiin aika paljon itse asiassa eilen, niin... Vähän liikaa tätä World's Meta seurattu. Joo, siellä oli parikin kipalle, että 3 peliä taitiin nähdä ja 3 eri buildia juumia. Se onneksi, että viimeisen pelin bännättiin pois, niin ei sitä tarvinnut 4 peliä kästä. Nyt joka tapauksessa meillä on oikeat spektilinkit siellä. Ja... going. Nyt otetaan toi Rexai sitten pois sieltä poiksetalta. Ja Hereo Ferelle nyt mahdollisesti katsotaan. Todennäköisesti ehkä jatketaan samalla ryhmittymillä. Joo, siellä. Tosiaan. Otetaan se Shakokin pois jälleen kerran. Jes, ei tarvitse taaskaan kästää. Mutta tosiaan, Jaksi ja Shako aika nopeasti siellä Robloxin poistaminen. Afki ottanut Rexa ja Jenin skutsiin täältä keilahallista. Tuttua nimeä tuolla. Joo. Katsotaanpas, mitäs Afkin 3. bänni odottaa. Viego pois. Onko? Onko? Oh, siellä Viego on loppuun saakka. Okei. Okay. Lulu taas jälleen kerran Robloxin viimeinen bänni, eli he eivät muuta mitään. Järjestys vaan vaihtuu vähän sen. Tää Viego tonne lyöty sisään ja tosiaan Rek'Sai kanssa. Siellä nyt on molemmat Talon ja Giana auki, että ihan miten Boydix Eta lähtee pyörittämään. Afki kuitenkin first pickaa Gravesin. Ja siellä kestääkseni Levinolla oli aika paljon Graves-pelejä, mutta hän ei tällä hetkellä ole tuolla lobyssä, että kenenköhän käsi tää sitten lähtee, niin se on. Se selvinnee kohta. Joo, Robloxi luottaa tähän, kun Maxsofti saa Urgotin käsinsä, niin voidaan ottaa Blindina tuonne toppiin ja Keini on otettu sitten tuonne junglapuolelle. Joo, sitä jonkun verran Boydexata on lähtenyt tai pyöritellyt aikaisemmin ja jälleen kerran sitä pääsee pyörittämään Cassiopeia jälleen kerran Afkille. Elikkä sinne oletettavasti lyödään. Lyödään tuota Kermitta Fraudin käsiin se. Eikun Jaksihan sitä äsken pelasi. Eikun mitä ihmettä, mitä sitä menikään. En minä enää muista. Joku siellä pelasi sitä midissä sen Afkille. Okei. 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 Botlane Graves Sennalla. Tää on juttu. Lucian Robloxin 3. pikki. Tää on vähän mielenkiintoinen kyllä tohon. Koska nyt se jättäisi mahdollisuus, että sieltä voidaan se Nami bännätä pois. Joo. Mutta jos tohon Lucianiin on luotta, niin sitä kyllä pystyy peeraamaan esim. Raakkanin kanssa. Ei oo ihan yhtä oppressiivinen. Pystyy ja aika usein unohdettu. Ja löytyy muitakin monta vaihtoehtoja. Ihan perus Braumikin on todella päättävä. Se on edelleen myös ihan hyvä vaihtoehto. Ja se on aika nopeasti tässä unohtaa, että Lucianin pelattiin tosi pitkä myös midissä. Että sen pystyy sinnekin vielä flexaamaan. Worldsissa ollaan nähty ihan Zhao Hu pelasi topissa pari peliä Lucianin. Joo, ja Kaani kanssa. Ja Kaani, että ihan... Pystyy kyllä solulaneellista tunkemaan, jos on toi Gravesi esimerkiksi topissa, niin Lucian on aika vahva Gravesiin myös. Setti ja Rumble tosiaan Robloxin bännit 4 ja 5, Afki ottanut jälleen kerran sen Orianan pois Jonektilta ja
Mielikeino ottaisin sitä Syndraa viimeisenä bändinä tässä. Nami otetaan noin. Mielenkiintoinen toi Orion itseasiassa tuolla välissä. Mä jotenkin kuvittelin, että se olisi ollut se Nami Syndra pois nämä kaksi viimeistä, mutta Orion siellä tosiaan nelosbänni ja... Anteeksi, Orion nelonen ja Nami vitonen, eli varmaan sieltä mahdollisesti. Jummi, jummi. Pojat. Ai, ai, ai. Mitä ollaan tästä kissasta puhuttu? Kissa mikro. Kissa ehdottomasti mikro. Nyt sieltä kuitenkin afkia. Okay. Aivan järkyttävää, jos toi geeni pääsee niinku yhtään eteen. Kyllä, geenin kanssa erittäin. Silloin voidaan niinku beilaa nää master-ADC-ajat. Tällä kertaa se Master Defi on nyt tonne RXL:n puoleen, kun niin. Devin on lähtenyt tuolta afki-riveistä vaihtopenkille. Kyllä, voppaa ihan masterista tällä hetkellä. Siinä se on jo Sejuani. Wow. Tää on jo Senna Sejuani bottikö. Ei kai. Ei en kai. Mä tiedä. Se on nyt oppi Xini Jungle. Senna Graves Bosley, mä edelleen uskon tähän. Ja Cassiopeia Midi. Sillä tää vähän näyttää. Aina ongelma tässä on, että jostain on nyt Roblox on lukenut, tai lukee, että se on mahdollisin Graves Botissa, niin sä vaan lyöt sen Lucianin sinne. Ja Victori Veksi. Onko Veksi vai Victor? Akali! Haloo. Okei. Okay. Jonektilta Assasin ja kaikesta huolimatta. Tämmöstä. Tuota, en mä kyllä ihan tämmöstä draftia odottanut tästä, että joo. Tää näytti alkuunsa niin samantyyppiseltä, että siellä oli muutama bändin muutos, mutta... Joo, tää on kyllä niinku... Se on käytännössä kolme junglaria afkin puolella tällä hetkellä, kun tota kattoo. Toki Graves ei pelata aika paljon midissä ja topissa. Sejuania jonkun verran nähty topissa, ihan pro-playta myöten. Tuolla Jumilla on aika paljon vaihtoehtoja Robloxin puolella, mihin liissata noin myöhemmissä vaiheissa, että Keino on erittäin kuvottava Jumin kanssa, Akali on todella kuvottava Jumin kanssa, ja Lucian pystyy myös no ehkä siinä early mid gameissa niin tekemään paljonkin asioita Jumin kanssa. Joo, mutta... ja sähän valitset vaan niinku aina, Lucian heittää ultin, sä oot siinä kyljessä, sä annat sen extra damage, sitten... Kuka muuta menee tekemään niinku asioita, niin paittelet vaan sitä targettiin, niin vielä otat paljon enemmän irti tuosta kissasta kuin vaan niinku afkaten siinä yhdessä henkilössä. Niin. Ja hyvät jumit, aina katsoa, että silloin kun vihulla on se ja sä olet alhaalla, niin käy hakemassa sen shieldin ja menee takaisin siihen divetargettiin. Toki siellä nyt kun katsoo, niin siellä löytyy Miasmaa, löytyy Senna tuplaveita, löytyy Sejuanilta. Myös omat abilitet, että siellä on niin paljon sitä CS, nyt se Jumi ehkä kannattaakin jopa stikata sinne yhdessä tarkissa noissa teamfightissa, ettei vaan putoa vahingossa alas. Joo. Koska siellä pystyy esimerkiksi Jumin ottamaan alas siinä välissä, kun hyppää championista toiseen, niin tarkkaan ajatellulla vaikka... Se on aika monta kertaa itse nähnyt, että Reshihukki ottaa sen kissan sitä välistä pois. En tiedä miten, mutta omissa peleissä on käynyt useamman kerran. Että... Se on ihan mielenkiintoista. Ei ole Nami Lucian tällä kertaa, oletettavasti se on Lucian Jumi botlane. Että ei onneksi nähdä Nami Lucian, niin se on aika kuvottava hyvissä käsissä sellainen. Jep. Bopalle Graves. Xini menee varmuudella jungleen tästä. Jaksilla on tällä hetkellä toi Sejonin käsissä ja se tuonne chattiin pudotti äsken, että... AP Sejoni. Joo. Kuumotus. Kuumotukset on aika vahvat, koska tuosta afkin kopista ei tällä hetkellä oikein muuta osa sanoa, että siellä on Senna botissa toisen eka toi... Tiedätkö, mitä menee niinku siinä todella niinku synergiaksi ja sitten niinku, noin niinku roaming potentiaalit sitten niinku vielä Xingsan kanssa, että ne saa todella nopeasti niinku tän Sejuanin niinku stunniskettyä sisään ja... Mutta niin se on... Sejuanin AP-skeitit on nykyään aika... surkeet jopa suoraan sanottuna. Joo, en mä sano, että se mikä räjäyttelijä itsessään on, mutta niin kuin, että jos sitä CC-täkin sieltä saa niin kuin irti, niin toi, että jos se pystyy manageet ton Akalin 1-1 lanella jollain tapaa, niin ihan ok. Ja kyllä se varmaan lanella pärjää tuohon Akalin ihan kohtuudella, mutta en vaan, ei, nyt ei jaksa uskoa, että se on se mini, se ei vaan niin.
uskotteko kotona? No, Tepsi ei usko täällä. Mä en usko täällä Keltin. Mä en Casters-vuotissa kyllä yhtään tähän, että se olisi APC-juonimi. Tai jos se on, niin tää on niinku trolleen asia, minkä mä oon hetkellä nähnyt. Anteeksi, kontenttia korjasi tuolla justiinsa korvaa meidän producer Takeshi. 3.5 minuuttia tästä vielä pitäisi jotain tästä pelistä keksiä sanottavaa. Vähän oikeasti. Mä ootan innolla, miten niinku Robloxi tästä lähtee pyörtämään, koska ikävä sanoa tälleensä, mutta tässä on nyt se mahdollisuus, että tuolla kompilla, että tää peli räjähtää täysin käsiin. Siellä on niin paljon snowballaavaa. Nyt me nähdään kuitenkin, että ei parannut uskoa kotona, että Unniksen käsin menee toi Senjuni niin sitten tuonne jungle puolelle, ja tässä on vaan niinku ehkä tämmönen spaisimpi niinku Xinx auto-oppipikki, että sitä en oo kyllä harvemmin nähnyt. No niin. Mä ei oo sen sanomaan gospeliksi, että se on Xini jungle, mutta nyt se on näköjään se. Joo, siellä on Seijonilla on se, mitä joten se on junglassa. Bopalla on TP, eli olettavasti se on se Gravestoppi, eli olisiko tai Xini potissa ton sellan kanssa. Ah, niin joo. Totta. Tuossa puolella on paljon yksinkertaisia, mutta siellä on Kane. Kane on totta kai minussa jungla, ja Nektilla ja Maxoftilla noilla akalilla, ja Urgotilla on TP, joten he on Solanella aika varmasti, ja Hero Fereltenillä sitten toi hiili. Lucianilla ja Roadman juttanut Exhaust Ignitän. Siellä on myös Sadistilla ja Jaxilla on noin Exhaust ja Ignitä. Okei. Tää voi myös olla, että se on Cassiopeian botissa. Koska sieltä löytyy toi barrier, mikä... Ja Cassiopeia pystyy pelaamaan myös botlanella. Mutta... Joo, mä nyt vaan huutelin saman tien silleen, että mä katson tätä järjestyksessä, aihän myöksi on topissa. Se ei ole niin junglessa, kun ne menee tällä järjestyksessä ja Senna suppartilla. Joo. En kyllä oikein. No kohta päästään Riftille, niin se varma tietous tuosta tulee. Joo, tästä tulee kyllä mielenkiintoinen matsi näiden kahden joukkojen välillä. Sen verran mielenkiintoisia championita nyt on pikattu, että saa nähdä. Onko se mitään spicy? Siellä on kyllä Conqueroria aika paljon näillä tyypeillä. Onneksi tätä kiistoneja vähän lähdetään nerfimään sitten tuonne ensi patchiin. Se on miellyttävä, kun Assin totta sen Conqueroriin. Jotenkin erittäin temaattisesti oikea valinta heille. Mutta se on Strong Gain, niin se on silloin Strong Gain. Tässä pelissä muuten Kermit ja Fraudi on ottanut tuon Conqueroriin sen sijaan, että olisi Face Rush, mikä äsken oli. Ei ole enää toisella puolella magia vastassa, niin silloin se Conqueror on se normivalinta, jos mikissä sitä lähdetään pyörittämään. Sen aina kyllä pitkään aikaa nähnyt pelauksessa. Siinä ei ole oikein ollut niin kuin semmoista fasting-mahdollisuuksia niin kuin järkevästi. Tom Kentsi on ottanut paikkansa enemmänkin toppilanelta. Chokatti on semmoinen erittäin juustainen pikki, ehkä vain joltain joukkueelta niin kuin mahdollisesti toteutettavissa toi Chokat sen lanneselta. Chokatia jonkun verran on pyöritellyt ton sanan kanssa. Sitten muita, niin käsittääkseni Galio jopa jonkun verran. Joo, Galio on kyllä ihan... Vau, vau! Se käsi pois sieltä oven alta. Oh no. Siellä Seduvi vaan, niin... Meidän toista kasteria just kansaa luodaan tällä tavalla. Noniin. Me tässä pikkuhiljaa päästään menemään Riftille ja loading streamin kautta. Musta tuntuu, että Shadowin pykäkin niinku vääryä meidän tuonne Riftille 19 joo. No äsken oli jotenkin tuplaveen pois päältä, että näkyy aika selkeästi tossa lattian tasossa semmonen villikäsi.
Huukki ei heittänyt. No, vaikka seitsemässä olisi ohi mennyt ihan varmasti, mutta... Kohta tässä päästään Riftille pikkuhiljaa. Toivottavasti 90% olisi tukissa. Niin. Vähän näyttää tässä pahalta, että me aloitetaan pauseeminen jo niinku ennen peliä. Oi voi. Se muuten jos pausta heti pelin alussa, niin se tota, kyllä päästään Riftille, se vaan tota, pausee sen. Mutta tää on kyllä taas tää 90%. 90%. Me saadaan vähän enemmän kamera-aikaa tää nyt sitten. Joo. Voidaan vinytellä. Kohta laitetaan kuntopiiri. Tai jotain muuta käyntiä. Babesin Shaven striimi. Pidä sitä ajattaa sitä parta jossain vaiheessa. Kasvamaan senkin sen verran ikävästi. Ei se edes näy tosta. Mitä sä selität, Habaniini? Mun kamera ei legit näe sitä. Siellä oli joku ukko, joo. Shadow piipahti. Ukko 2-tonninen siellä piipahtanut taas streamissä. Ukko 2-tonninen eilen kävi kans piipahtamassa, ihan 3 kovaa peliä pyörittiin. Joo, kattelin niitä jälkeenpäin. Oli kyllä ihan viihdyttävät matsit. Oli. Aika pitkä kakkospeli. Se oli 46 minuuttia. Se, mikä PMP hoiti, niin se oli aika... Se oli kyllä aika mielenkiintoinen peli, mutta lopulta sieltä viimeisessä pelissä sitten ukko ja... Kuka nyt olikaan ADC-sikillä. Joka tapauksessa aika iso duuni tekivät ja hoitivat sitten sen pelin itselleen. Agentti tosiaan siellä pyörii. Joo, kyllä. Ja vihreä kukkakaali taisi olla supporttina. Joo. Nyt me ollaan päästy tänne. Älä viitihan vaan, niin täällä tulee vähän hänelläksi. Valot löydetty. Ja päästään tähän leipätyöhön, eli videopelien päälle huutamiseen. Vois keskittyä siihen todenteolla. Kyllä. Korean kästi tähän väliin. Ei. Ja sieltä lähtee away from Kalja etenemään toppilainen suuntaan. Nyt saavutetaan riveri pointti siellä. Urkotti saattaa eksyä tuonne toppi tripuskaan. No, on vähän myöhässä tilanteessa ja nyt Poppa on siellä etukerrassa ja katsotaan löytyykö se sieltä. No niin, Maxolti ottaa sieltä kyllä aikamoiset damaget ja First Blood menee HM Jaksille. Noin. Sehän tuli. Vähän voisi vielä sähäkämmin niin tolleen, niin lähteä tuohon. Kyllä niin kuin Away from Kalja tarjosi tämän niin kuin suoraan tarjottimelta meikäläisen. Kyllä. Ja Away from Kalja saa First Bloodin. Ja se First Bloodin menee HM Jaksille, joka pelaa tätä Ignitexin saa. No niin, ei nyt tähän lähetä vielä kuitenkaan. Kello on vasta 5:30. Siellä... Jaksi lähtee jo tuonne bottiin päin, ja nyt aika ikävän näköisesti siellä on inverattu toi bottipuoli, että siellä Boydexeta on botlanensa kanssa, ja joutuu ottamaan tästä irti, että sinne kermitti spottaa Hallista Roadmania, ja otetaan irti. Ja me ollaan, okei. Okay. Tää vähän pelottaa taas, ei ole pauseja isketty, niin mä olen ihan tyytyväinen. Ainakin meillä räjähtelee taas kerran. No niin, nyt on saatu skenet kuntoon. Pikkusaika ehti räjähdellä tossa, mutta producer Takeshi hoitaa homman kotiin. Aika mielenkiintoinen killaane tää Sennaksin saa, ja siellä hypätään muuten Herra Ferellin päälle saman tien ja joudutaan hiili käyttämään. Hyvä flashback Ferellinilta. Kyllä. Sieltä Unnis käyttänyt oman flashinsä siihen, että pääsit olla kuulla saman tien ottaa kiinni Lucia, niin mutta... 3 summonen ristetä purnutaan saman tien. Joo, hiili otettiin kyllä kanssa sieltä pois RLXn potilaanilta. RXL. RLXL. RLXL. Robust lunchbox. Ei. No niin, Poppa tekee aika vahvaa puskua tänne. Nyt haemme jaksi sieltä läsää sitten sisään, osuutan tuplaveensä, niin
lähtee sitten suorilta tekemään noita damagetta. Joo, siinä summonerit on lusianne ihan hirveästi tota naamori hyppiväksi Sinshaan vastaan T-varsin, kun siellä on leveli otettu jo takkiin, niin löytyy sitä damagekin jonkun verran jo tosta level 2 Xinistä. Ei kuitenkaan tosta ihan kauheasti missään expo-wise, niin kuin, että siellä kuitenkin tuo kannoni löytyy ylhäältä ja sen verran pitkään meni tuossa puskemisessa tuon tornihalla. Sähkö alkoi Afkin puolelta tähän matsiin. Ja siellä Janekti vähän hakee pressuran midistä, mutta ei. Toisen nosta kuista kuitenkin ländää ja sitten vielä eet siihen perään, mutta ei. Ei tota voi. No nyt lähtee joo, kuitenkin. Kyllä sen voi. We take this. Ja mitä siellä on mun Kermit ja Fraud kyllä pistettiin taas todella low mana ja sieltä ei löydy TP-täkään palata tonne laneelle. Tällä hetkellä varmaan käytetty noin kaikki jopa, joo kaikki noin potionitkin, niin ei manaa tosta paljon keräily. Nyt kuitenkin toi Sejoni löytää sieltä Akalin tuolta Shroudista, sieltä ei kuitenkaan saa noita viimeisiä autoja tekee tuon passiven prokkaamisen. Ja mininkäänkin minä Sejonilla on aina vähän kyseenalaista, varsinkin jos se on toi range midlaner, jos sä et saa sitä CC:tä heti alas, niin se on aika helppo siitä lähteä kaverin vaan ottaa irti. Siellä kuitenkin Void X-Zeta löytää kans tonne bottipuolelle, mutta siinä Visionin päällä joutuu seisomaan, niin kaveri tietää kyllä missä mennään. Käy kuitenkin kriidaamassa sen itteleensä ton Skutleen, pääsenkö tästä irti? No ei pääse, siellä jaksi hyppää vielä niskaa ja tappo numero 3 tohon Xin Zhaolle. Joo, vaikka game siinä niinku ihan hyvin formia ehkä kerryttääkin muutamalla AOE-abilityllään sitten näihin championeihin, niin ei se ehkä ole sen väärin, että siellä kuitenkin kuolema otetaan ja ajetaan edelleen eteenpäin tätä 3-0-0 Xin Zhao bot-laneria. Varsin yllättää. Kyllä, se nyt ottaa salista aika isoa treidiä. Herra Ferelden sieltä saa yhden tapon takaisin tälle Lusanille ja Domestic Violence nähty botissa. Call 911. Joka tapauksessa nyt tulee myös se Joni clearaamaan tota bottiveivi vähän helpottamaan Jaxin elämää tuolla turvatin alla. Joo, kyllä. En tiedä, jos toista viimeinen Juumi Kuukin osunut tuohon Xin Zhaohon, niin aika low on health pois mennyt. Kuitenkin tuon backkisen tekee tuolta, kun noin minionit päässyt clearaamaan, niin nyt katsotaan, Janek ottaa vähän ehkä heikkoa radeja tuohon, mutta Kermit the Fraud tulee aika pitkälle kyllä laneella. Sieltä flashataan, löytyy ulti ylhäältä, mutta nyt on kyllä pieni oversteppi Akalilta. Nyt oli optimistinen play kyllä Janektiota tossa tilanteessa. Siellä on kuitenkin löytyy tätä barrieria. Ja nyt onkin sitten Poppe jahtaamassa poikseta Keiniä. Ja sieltä tulee urkotti auttamaan tilanteessa. Niin. Mutta Poppa ei kyllä pelästy tästä hommasta. Siellä on Saristi kuitenkin vielä niinku taustalla auttamassa. Lopulta ja tällä hetkellä jännittääkin sitten, että mitenkö toi Hayami jaksi pärjää tuolla Xin Zhaolla tuolla botissa, että tuleeko siellä aggressiivisesti tyypit päälle, siellä mitään Sejoni löytyy tuolta ripuskasta. Tällä hetkellä täällä saattaa kääntää tätä, mutta sieltä tullaan ehkä hitusen liian myöhään ja ajan jaksi tosta nyt kuolee kuitenkin, että ei löydy ultia vielä ylhäältä, kun vasta level 4 oli Xin Zhao. Joo, siinä kyllä aika haastavaa ottaa alas Lucian juomia ja vielä aika iso veivikin siinä oli, että ehkä pienoinen kommunikaatio Fibasin samoin kuin Voidekseta löytää Bopan täällä keräämässä kukkaa riveristä, kun ne level 6 ei vielä löydy Keiniltä, niin aika haastava tilanne. Sadistista kiinni RXL bottileini, mutta nyt kun Unnist pääsee ehkä kääntämään tästä, ei saada viime... Saadaan sittenkin. No, herra Ferelden tässä vähän. Pitää saada se yksi auto attackki ja ei se lähtee toi... Pääsi kyllä. Ei. Ei päässyt enää lukemassa. Ei kyllä. Janekti nyt katsoo tässä vähän redillä ja saada sieltä juuminkin vielä taskuunsa messiin. Joo, nyt Xin Zhao pitää vähän katsoa varmasti, ettei lähde nyt liian pitkältä hakea tuota minion wavea.
Kyllä, kyllä. Paljon on nähty rehtiä tähän peliin. Ei ihan samaa tahtia kuin ehkä eilisessä matseissa, mutta siitä huolimatta aika paljon tapahtumaa. 4-1-0. Tosiaan toi Sini ja siellä nyt Janekikä lähtee uudestaan hakemaan tuosta Kassiopeasta rehtiä. Nyt siellä kuitenkin myös löytyy. Se on tuossa ihan pakenemiseen sitten, että huomaa juuri Seijua niin lähestyvän tilanteeseen. Kyllä. Puttis kutsua Rouni jälleen kerran AFKin puolelle tästä menee. Joo, todennäköisesti sieltä Dragoniin lähdetään sitten vielä kanssa, että sen verran toi Kassiopeiankin on käynyt puskemassa tuota midiä, että nyt jos nopeasti vaan saadaan otettua se, mutta Seijonilla löytyy nimittäin hyvä objektiivi ja damage tuon E:n myötä kyllä tuohon Dragoneihin ja Heraldeihin. Ei sinne ei puvidekseltä lähteä haastamaan, ja formit on Kane myös aika heikko tässä vaiheessa peliä, niin siitä ei sen enempää haastoa tehdä. No, Jumi vähän mielenkiintoisessa paikassa, kissa kuivalla maalla siellä. Samaan tien jaksiflasaa päälle. Eihän lähdetä tuplaveen. Todetaan, että jos sinne saadaan yhtään CCT, ja kyllä niin kuin, nyt Hero Ferrellinen kuitenkin saatu ultinsa tohon, mutta riittääkö tämä? Sieltä saadaan se knokkaappi. Nyt Saristin tehtäväksi jää saada viimeinen nautajatteksi sisään, mutta ei kerkeä. Hero Ferrellinen vaihtaa niin tiukkaa tahtia, kun saa passiveja ylhäällä. Kaksi autojättekkiä on enemmän kuin yksi autojättekki. Kyllä. Siellä käytin varmaankin single digit HP:lla jopa, että todella lovina siellä oltiin. Oltiin Hero Ferrellinen puolella, mutta 5-2-0 nyt toi Lucia ja siellä saako ihan vielä täyttä itemiä beissistä? Ei aivan saa, mutta siellä kuitenkin Gale Force tulossa aika kohta puoliin. Niin kun... Joo, jaa, mulla... Paljon sinä pelata? 10.08 nyt. Joo, kyllä se siellä on. Okei, no mulla sitä... Bugia. Joo, siinä Janne käy hakemassa... Joo, itseasiassa mulla jää toi kassepeikin tohon niinku... ruumissa pystyy, että no siinä unnistuu yrittävää syöttää jänehtiä kiinni ja saakin kiinni. Joo, mä tajan resettaa tässä välistä äkkiä. Joo, se käy. No, potissa tapahtuu sit samaan aikaan, siellä on Jumi heittää omat ultinsa ja kun Haiam jaksi ja Sadisti siellä koittaa ottaa ultin ja... Ei siitä sen kummempia, saadaan purettua tilanne topissa. Pieni CS etu muodostunut tuonne poppan eduksi ja nyt mennään todella aggressiivisesti sitten Urgotin päälle. Katsotaan, että mitenkä tää treeni nyt pääseekään. Poppa jää siinä ehkä vähän kakkoseksi, mutta hyvin väistää Eela noin Urgotin abilityt. Nyt poiksetaan on kans tulossa tänne topsidelle, missä Uniskin käy tuolla Heraldin suunnalla. Katsotaan nyt, että nyt poppa on ehkä suhteellisen kaukana ja... Kyllä, säkin oot päässyt takas linjoille. Kyllä, mutta, ja maksaa. Ai, saadaan vielä just että kun toi Urgotin ulti on umpeutumassa, niin viimeiset damaget sisään, että toi poppa saadaan eksekutettu. Kyllä, siinä jään kyllä. Vielä vähän minionelikin ympärille ja bodyblokkaamista, niin ei saa sieltä Microsoftia otettua alas. Vuottilanella Hero Ferrellinen käy hakemassa tuon Krompin tuolta tällä välillä, kun eli Minion Wave ei ole vielä saapunut torille saakka. Samaan aikaan midissä sitten Janekti ottaa siellä taas rehtiä kermittu parin kanssa, mutta tällä kertaa Kassio P eduksi. Tuleekin ne pari turretsottia siinä samaan kuin potissa ne rafferelee ja hän oli sitten Roadmanin ottaa siellä 2-2 kilit jaksista. Samaan aikaan midissä Boydaxeita ei aivan saa kermittää Fraudia alas, siellä ei vielä löydy Kaneiltä. Formeni vähän haastaa toi. Damage löytäminen on, tikkaako vielä, löytyy sen verran paljon HP:ta ja sillä potionitkin tikkaa, niin ei tohon tule kaatua, mutta lähellä ettei siitä kermittä Fraud saa otettua killia itsellensä. Jep. Vielä on vähän matkaa poppa ottanut tonne cool itemin
kanssa vielä, että sitä katsotakseen, että sais vähän extra goldit sitten, että 52 minuuttia minionia pitää vielä tuolla tappaa ja mytikkiä ei vielä löydy. Varmaan joo, siinä vaiheessa, kun toi mytikin toi poppa saa, niin siinä vaiheessa toista gravelista saattaa tulla pienimuotoinen ongelma käsiteltäväksi. Kyllä. Tosiaan kuulostaa jokaisella last hitillä sen omistaessa saa sen yhden ekstra kullaa ja sitten vielä kun se saa progattua, niin se on 350 ekstra kultaa vielä päälle, niin tapollisen verran saa kultaa siitä käytännössä, kun sen saa kompliitattua. Koko ajan haistelee visioonia tonne kaverin jungle AFK ja nyt siinä poidakseta löytääkin tuolta ja siihen ei lähetä kuitenkaan. Lähetä sen enempää hakemaan tätä Kaneä. Näkeeköhän muuten Spectatorissa mitenkään, missä tilanteessa on. No siellä Shadow Assassin on valmiina, että varmaankin tuota Darkin muotoa odottaa tällä hetkellä Kane. Siellä Dragoni on spawnannut. Kohta varmaan sitä lähdetään tekemään ja siitä Afkisen aloittaakin. Tätä ei tajaisi haastamaan lähteä ollenkaan ja nopeasti sieltä on tehty toinen dragoni. Menee away from kallion puolelle. Joo, kolliliidi tässä ei sen kummemmin ole kerinnut muodostu pienoinen ihan vaan tonne RXL:lle. Dragonit on näin hyvää tahtia mennyt ja Infernal Soulsta, mutta tässä mapilla taistellaan sitten Hero of Ferelden vetää Hayamyaksin kanssa ja Hayami jakso käyttää vielä Flashinkin tuonne ihan loppuun, millä ei se oikeastaan mitään sitten aikaiseksi. Ei ole salisti siinä ihan tarpeeksi päkkäämässä. Oman ultinsa heittäiset kaukkaa, mutta ei muuten pysty auttaa tilanteessa. Xoft joutuu flashamaan tuossa toppipuolella. Nyt siellä poidekseita katsoo, siellä salisti on yksinen turti alla ja käydään tästä yksinäinen Senna hakemassa. Ja toi on ehkä helpoin dive, mitä vähän aikaa on vastaan tullut. Samaan aikaan kuitenkin toppipuolella Away for Kalia lähtee tekemään tota Heraldia sitä. Aika paljon tässä ovat prioritisoineet tässä sarjassa. Joo. Ei ihan kauheasti noilla ainakaan kakkosheraldeilla aikaa saatu, että ne on pitänyt lähinnä tiputtaa sitten, kun ne on kulmassa umpeen ja välttämättä mitään turrettiin damakeakaan, niin niillä otettu. Mutta katsotaan, että onko tässä kakkospelissä sitten jotain muuta taikaa näissä heraldeissa. Joo, sama kuin täällä aivotusbreikki on toisella puolella pidetty, niin vastata pikkuinen checkit pelin tilanteeseen. Noin 3000 toi liidi tällä hetkellä on Roblox Launchboxin hyödyksi. Siellä on aika iso lusionia ollaan rakennettu, että toi Xinzhao pysty Sennan kanssa jo Earlissä härässimään tota lanea, mutta siellä on nyt se 60 farmin liidi joka tapauksessa Hero Ferellinille tullut ja niin kuin tässä ollaan viimeisimmissä fighteissa nähty, niin aika haasteelliseksi toi lane on heille muutenkin kääntynyt, että pystyn Hero Ferelle ja Hallisten Roadmanin noin 202 hoitamaan. Toppi puolella, Bopalla pienen farmin liidi, mutta kuulossa siellä ollaan. Ollaan jopa toisen suuntaan Maxofti ton Tapon kanssa. Ei oo ihan samalla tavalla Boppa pystynyt tätä lanea nyt sitten abusaamaan kuin edellisessä pelissä, sillä illoilla meni jaksi. Ja nyt siellä Seijuani eksynyt paikalle ja saadaan kyllä tästä Maxofti tapettua. Kyllä, mutta Seijuanille tappoa vähän ehkä epämiellyttävää paikkaa tossa. Gravesilla olisi nähnyt hyvää dodgea Janektilla tohon ultiin. Ei oikein kerrota Fraudilla on rangia siihen, mutta ei tästä soloboloa kuitenkaan nähdä bottipuolella. Midissä muuten samanaikaisesti otettu alas toi Afkin botlane siellä Hero of Ferelden ja Hallisten Roadmanin 202 saanut aikaiseksi ja nyt sillä Heraldilla sitten tuolla topissa hoidettiin hommia. Yksi turretti ainakin ja siihen kyllä vastaan tosi nopeasti tuosta midistä. Joo, toinen pusku vielä saadaan tuonne Ferelle, mutta nyt ei Janekilla ihan noin surkeat flipit kuitenkaan osu tuolta. Janek joutuu fläsäämään sieltä, ettei ota tuon Saristin ultidamakea. Tällä hetkellä poikseta vielä kattelee tota krugeja, mutta nyt on 1v3 tilanteessa, joutuu fläsäämään sieltä jungle puolta pois. Vähän sekavaa fightaamista siellä. Nyt Unnis on lähtenyt sitä haastamaan Kanein poikseta tältä. Joo.
vihdoin viime on saatu myös kentänyt toi formi viime backillä, että siellä toi Red Kane löytyy. Se varmaan näistä kahdesta selkeästi enemmän pelattu tällä hetkellä ja mielestäni ihan oikein vaan, että sininen Kane aika aika helppo on kaataa, jos sieltä löytyy yhtään tota CC-tä vaan joukkueesta. Joo, ja varsinkin, että jos Juumi joutuu joukkueesta, niin sä haluat, että sä pystyt olemaan mahdollisimman pitkään siellä. Ja jälleen niin kerran Janekti. Tällä kertaa taitaa, että se on lopulta. Kyllä, kyllä. Jusun fanikerho, niin kuin tota, Janekti fanikerhojohtaja, on kyllä, kyllä mielissään tällaisista tuloksista. Odotti oikein sen Kassiopeja ja siellä Kassiopejan ulti ja siellä oli, oli kyllä toi Petrifying Games vähän herkellä liipasimella nyt Game of Fraudilla, mutta nämä on näitä mindgameja, mitkä, mitä joissa matchupeissa nähdään ja Janekti nyt voitti tällä kertaa. Siellä Away for Kalia on suuntaamassa tonne omaan juunassa, siellä olisi useampi Robloxilainen, mutta tää nyt on 4-5, siellä Microsoftikin nimittäin paikalla on. Dragoni numero 3 muuten spawnaa ihan näillä sekunneilla. Ja tällä kertaa siihen on Robloxilla kontrolli tosta alueesta. Joo. Kein ei aivan päässyt tosta pitistä yli. Joutuu kiertämään tuonne toiselle puolelle jalana. Siellä on Janekki flänkissä tota Dragon Pitin takana, että jos tähän lähdetään liian aggressiivisesti, niin siellä hadistia tai jotain muuta voidaan kyllä kettää. Unnissa on kyllä todella low ja Kane on heittynyt oma ultinsa sinne. Sieltä saadaan urkat ultilas ensimmäisenä hajan jaksi alas, sieltä seuraava poppa heti perässä ja Kervit ja Fraud on kuollut Midin tuli tietämille. Janekki ei aivan tota surkeat flippiä osu tossa, mutta Sadisti kuolee siellä, kun Juumi Kuu pääsee osumaan. Katsotaan, että jahtaako Feroa. Ferellinen heittää sieltä oman heallisen ja pääsee hakemaan turretilta. Ei aivan koittaa turretille sitten. Ei. Se oli... Niin, early gameissa Away for From Kalia, anteeksi, pystyi aika hyvin tätä botsidella rytmittämään peliä, mutta sen verran isoksi on hirveän perille päässyt tossa, että nyt voi melkein sanoa, että siellä myös se mastergappi löytyy. Levin on ihan enää Riftillä, niin se masterikin päässyt fiileihin tuolla hirveän perilleni muodossa. Aika cleanina fight, nyt siellä Jaksi lähtee vielä haastamaan, mutta on sen verran iso toilu siellä, että vielä no, kaatuu lopulta. Red buffi löytyy, tiputtattu. Close one. Ja tota ei kyllä nyt pysty haastamaan mitenkään. Äskeissäkin fightissa siihen sai kyllä Sejuanin ultit lukittua alas Luseni, mutta ei vaan ollut siihen follow-upia damaken muodossa tarpeeksi. Nyt no, Microsoftilla. Se pääsee nyt Lucian ostamaan kokonaista itemiä, että sieltä löytyy nyt Infinity, etkä nyt on lähtenyt tota urkot pois täältä sitten TP:llä ja Maxon kumartaa poppaa yrityksestä. Mut ei löydy sitä CC:tä, mutta nyt hoidetaan taas virallista flippiosuutta pelistä. Easy flippi jälleen kerran, siellä on... Herra Ferellinen on jo aika likellä, että se poiksetaan on kyllä suhteellisen kaukana, että katsotaan, että kuinka pitkään tämä jatkuu. Heittää kuitenkin Kallingin sinne selkään. Sopuu CC:hen, mutta kaatuu siitä kuitenkin. Sitten, tässä on kuitenkin vielä 400 tonnissa toi Dragonin, pääseekö poikseta pöllimään vaan tän. Kattoo kyllä todella... Jasso! Oi ja sieltä se otetaan! Janekti vielä hyppää sinne sisään, Maxsoftikin saanut ultisalle. Oi Maxsoft ja aivan uskomaton teari sieltä sitten ja... Tunteiden vuoristorot. Tää flippi. Nyt pannukakku lennäs lattialle. Sieltä poidekseta käy hakemassa Baronia ja sitten vielä 5-2 treidi siihen jälkeen. Ei se mitään, jos Lucian on kuollut, niin kyllä Janekti ja poidekseetakin hoitaa hommat sen jälkeen vielä kotiin. Joo, kissaa siitä ei lähtenyt kuitenkaan niinku Hero of Ferdinandin mukana, että pääsi vaihtamaan vielä targettia sitten, niin kyllä siellä muutkin pystyy tekemään sitten asiat. Kyllä. Kyllä. Siellä midistä haettu toi inhibitori nyt alas ja side laneja vielä pusketaan toisen turretin verran. Maxsofti saa sieltä kaadettua Janektila, ei ihan riittää jerkku tähän turrettiin.
nyt katsotaan sitten, että mitenkäs peli lähteekään tässä etenemään, että siellä on vielä jonkin aikaa tuota Baron Puffi, Janek sitten tuo tuolta potista, mutta on heittämässä omaa backiansa siihen, kun Unnis on hakemassa nämä minionit pois toistaiseksi. Kyllä. Siellä muutaman hengen voimi tuota Baron Puska vielä myös puolisentoista minuuttia aikaa tehdä tuota Relox Lunchboxiin. Ja Jaksi siellä jää muuten kiinni aika pahasti botsidella, että Hero Ferelen siellä ottaa, no, ei nyt ihan soloboloa, mutta aika paljon tiedämäkeä tässä olesta Lucian. No, siellä on kissa siellä Lucianissa, että ei se ihan soloboloa, mutta aika paljon tämäkin kuitenkin. Keini ei tosiaan kerkeä edes tulla hipaseekkaan tuohon Haiem Jaksiin, kun se on jo tiputettu heidän toimestaan. Siellä muuten jatkuu tää pusku aika kovaa damagea tekemään Skeini tässä vaiheessa peliä. Vähän yrittää se jonne sinne clearata waveä, joutuu kuitenkin knokkeihin ja sieltä löytyy Hero Ferelinilta sen verran damagea, että siihen tulee kaatuamaan tällä väliin Kermit the Fraud. Seuraava targetti tässä varmaankin on Sadisti ja Sadisti. Kuolee sieltä turnialta, siellä on kaikki saatu niinku räjäytettyä vielä. Tuli ihan vakuuttavaa menemistä kyllä RX:ltä sitten. Mut toki tää on vähän kiihdyttänyt sitten, että jos sieltä ollaan niinku päästy swipeaamaan niinku Baron fightissa koko vastustajan joukkueen ja saa olla syyt Baroni siitä. Sen lisäksi niin. Loppujen lopuksi aika. Joo. Alkupelit oli molemmissa matseissa aika tiukkoja, mutta lopulta siellä vielä yritetään hakea Nexus-tivä. Lopulta molemmissa peleissä kääntyy aika vahvasti tonne Robloxin puolelle ja siellä ehkä semmonen, no olihan tässä spicy toisessa pelissä ainakin draftissa, sen voi sanoa. Joo. Hero Ferelle loppujen lopulta tässä kuitenkin otti aika iso fiittaa 22 tonnia damagea ja seuraavalla jänehti 13,5 tonnia. Joo, ehkä alkupelissä olisi toivonut, koska se Xingxao pääsi sinne 3-0-0 niin kuin aika äkäseen, niin että siellä olisi sitten niin kuin katsottu ihan turvassa sitten, että Sadisti sitten löytyy niihin peleihin kanssa, että jos lähdetään niin kuin hyökkäämään sinne Hero Ferelinin kimppuun, että sieltä tuli ne muutama kuolema ja sitten kun Lucian siitä nyt sai sitten itse meitä ilmaiseksi, niin oli vielä vahvempi niin kuin treidaamaan tuohon Xingxaoihin. Kyllä. Kyllä. Siitä aika vahvat 2-0 tosiaan otti Roblox Lunchboxia. Siinä onkin itse asiassa tämän päivän allitarjonta. Siellä offstreamissa on kanssa pari peliä. Tai itse yksi peli pelaa pelissä tällä hetkellä käynnissä liikettä Akatemia vasta sovellukin gamingi siitä. Jossain vaiheessa päivitystä tonne tulee tulosten muodossa. Myöhemmin tänään siellä myös Erkin Kalakerho, Team Rehtimin ja Arctic Veterans ja Monke pelaavat vasta. Kain, nekin offstream-pelejä tosin. Jep, mutta me varmaan voidaan siinä tapauksessa lähteä vaan kiittelemään teitä katsojia. Kiitos Teppo täältä Kasterina kanssa olemisesta. Kiitos Juha myös tästä. Joo, ja meidän superopsaaja Takeshi sieltä kyllä kanssa hatunnosto. Ja sitten vielä sponsoreille erikseen, eli GoFore ja Futurissa kiitoksia tästä liigan mahdollistamisesta. Joo. Kiitokset pelaajille ja katsojille ja munkin puolesta. Ja me varmaan tästä Me nähdään huomenna kello 19. Sons of Robo. Kyllä, toisessa järjestyksessä. Eli kiitti kaudesta vastaan Sons of Robo. Kärkimatsi taas lullassa. Mut jees. Siellä nähdään.